Hän lähtee ensi kaudeksi Saksaan. Ja Peter Forsbergin isä Kent Forsberg astuu sitten kuvioihin mukaan. Siinä näkyvät maalivahtien torjuntaprosentit. Myllykselle on siis ammuttu huomattavasti enemmän. Se on Jamolle tänään 6. ottelu ja Östlundille... 7. ottelu Östlundille 6. ottelu. Ja Kanadan Sylvain Bibeau saa kunnian olla finaalin erotuomarina. Ja siitä se lähtee käyntiin. Ja Niinimaa käynnistää ensimmäistä suomalaishyökkäystä. Ja sinne Ylönen kiekon perään. Ja koko ketju on siellä jo valmiina. Jutila tulee vahvasti viivalta vastaan. Ja Niinimaa on varmistamassa ensimmäistä kertaa. Suomi on todellinen ennakkosuosikki finaaliin lähdettäessä. Mutta Ruotsi tiedetään pahaksi joukkueeksi. Se on liian monta kertaa meille. Karvasta kalkkia niistä nyt. Mutta nyt kun Jonssonilla on kiekko, niin leijonat kyllä sen tietävät ja taistelevat. Raimo Helminen keskialueella taistelee Forslundin kanssa. Helminen rauhallisesti. Ja Suomella vaihto kesken. Sinne on tulossa keskisen ketju jäälle. Törmäselle pelataan pystyyn ja Törmänen ajaa maalille. Ja häntä ottaa rajusti Jonas Bergqvist. Ruotsillakin on vaihto kesken. Saasperilundin ketju on Ruotsilta tulossa kentälle. Ja vahvasti perään suomalaispelaista keskinen. Hän ottaa Ragnarssonia. Ja Erik Hämäläinen viilettää kulmaukseen ensimmäisenä suomalaispelaajista. Strömberg Hämäläinen puolustuksessa ja keskisen ketju jäällä. Laidoilla pelaavat siis Lehterä ja Antti Törmänen. Pitkä kiekko. Yksi 0-4 ensimmäistä erää pelattu. Joukkueet kohtasivat siis alkusarjassa silloin Suomi vaikeiden vaiheiden jälkeen. Voitti ottelun hienosti 6-3. Se on edelleenkin yksi kisojen parhaita otteluja ollut tähän mennessä. Ja jos Suomi tänään samaan pystyy, niin hyvä on. Charles Berglund on Ruotsin joukkueen kapteeni aloittamassa. Ja suomalaisaloitteena siis Ruotsin tämän vuoden mestari Esa Keskinen. Jonas Bergqvist pahasti maalin eteen ja ensimmäinen rangaistus on tulossa suomalaispelaajalle. Siinä ei pystytty maalin edessä pitämään ruotsalaispelaaja Daniel Alfredsson ja kurissa. Ja näin rangaistusaitioon koukkaamisesta Mika Strömberg. 25-vuotias jokeripakki. Luunkova puolustaja joutuu käyttämään nyt vääriä otteita ja siinä hän kaataa Alfredssonin. Ja ensimmäinen jännityksen paikka. 6. Mikan rangaistus tässä turnauksessa ja Ruotsin ylivoimaa jää ainakin tässä vaiheessa pelaamaan Berglundin ketju. Bergqvist, Berglund, Alfredsson, Rulin, Ragnarsson ja tärkeä suomalaispaikka aloitus, jossa aloitusvoitto pitäisi nyt ottaa väkisin Suomelle. Nieminen aloituksessa, mutta hän häviää. Marko Palo toisena hyökkänä ja Ragnarsson viivalta ottaa löysät pois. Bergqvist. Ja tarkasti ja siinä tullaan. Nieminen tulee komeasti yli viivan ja Kiprusov nousee takaa. Ja ei muuta kuin laukauksia kohti Östlundia. Ja sinnekin vähän vapinaa ruotsalaismaalivahdin kintereisiin. Nimittäin se on varmaa myöskin, että kyllä siellä puntti tutisee. Jarmo Myllys on palannut Kluverissa hienoja otteluita ja tänään jatkuu sama peli. Se on selvä juttu, kun Ruotsi tulee uuteen ylivoimapeliin, mutta hieno purku jälleen. Ei minkäänlaista hätää. Yli puoli minuuttia rangaistusta kulunut on Ruliin poikittain. Koivu ja Lehtinen ovat hyökkäinä siellä ja siihen väliin olisi pitänyt päästä kyllä, mutta ei päästy. Ja ruotsalaispelaaja paitsioon. Ruotsi vaihtaa uutta ketjua, Stefan Öskukin ketjua jälle. Ja suomalaiset ovat pelanneet taitavasti tämän alun. Kohta minuutti on rangaistusta mennyt. Ja Ruotsi ei ole päässyt edes laukomaan vielä kertaakaan. Koivun ohi mennään aika helposti. Andreas Johansson paha laukaus alakulmaan. Ja siinä on puolustuksessa nyt pieniä vaikeuksia. Niinimaa Jutila siellä on. Ja Ruotsi saa ylivoimapelinsä käyntiin. Stillman on viivalla. Hän näyttää siellä Schödinin kanssa, joka on ostaas puolustaja kova laukaisia. Että tänne päin vain. Suomen neljä on kunnossa. Nyt aggressiivisesti liikkumista. Älkää päästäkö maalin eteen ketään. Stillman poikittain. Schödin vetää. Ja paha ruuhka. Ja paha paikka. Ja siellä jo kädet nousevat ylös, mutta verkon väärältä puolelta ei minkäännäköistä hätää. Andreas Johansson pyörittää. Suomi on vaikeuksissa. Puoli minuuttia. Kestäkää vielä. Puoli minuuttia. Stillman laukoo. Myllys torjuu. Ja karmeata vääntöä. Ja Suomi kestää. Stillman keskialueella. Helminen Kapanen kentällä ja Jutila yrittää taklata, mutta on pelannut pitkää vaihtoa. Petteri Nummelin on tullut jo kentälle. Onneksi toinen pakki on saatu vaihdettua. Ja Jutila purista Juti siellä nyt niin, että miehiä menee laitaan. Nummelin tulee apuun. Ja vielä Ruotsi pelaa ylivoimaa. Huusko. 10 sekuntia vielä kestettävää ja pienestä kulmasta veto ei voi mennä. Myllys on siellä maalissa. Nummelin taistelee ja Ruotsi on ajettu kulmaukseen. Mutta nyt alkaa se pahin vaihe, kun Suomi on kohta täysin lukuinen. Enskog maalin eteen, vaikuttaisi syöttö. Ja
hiuksen hienosti menee Stillmanin ohjaus takakulmasta ohi. Suomi kesti tämän alivoimatilanteen, mutta kyllä oli kovaa painetta. Pari kolme laukausta ja Myllys torjui. Ja nyt sitten rauhallisesti pojat oma peli käyntiin. Keskisen ketju jäälle. 3.30 ensimmäistä erää pelattu. Schödin pystyyn. Ja pitkä kiekko. Jarmo Myllys. Luule on luotettava maalivahti. 29-vuotias veräjänvartija, jolla on jo 3 arvokisamitaliaa. Gälgäristä, Lillehammerista ja viime keväältä Italiasta. Ja siinä näette Ruotsin todella vaarallisen tilanteen, niistä toisen. Ja toinenkin tilanne vielä siinä tuli Ruotsille, se tuli tässä näin. Sen jälkeen elävään tilanteeseen suomalaisaloitus. Ja keskisen ketju on jäällä. Tuomas Forslund, Ruotsin ykkösketju jäällä. Dackel, mutta ei pääse kiekkoon. Tuomas Jonsson, hänet karvataan keskellä irti. Ja keskinen yhdessä Törmäsen kanssa ylhäällä häiritsemässä Forslund. Ruotsilla on nyt pieni ote pelistä tämän Suomen rangaistuksen jälkeen virtamaalin takana. Ja Virta rohkeasti nousee Lehterälle kiekko. Virta Kiprusov suomalaispuolustuksessa. Vieläkään ei lähde kunnon syöttöä. Lehterä menee yksin. Ja saman tien Suomi vaihtaa uusia pelaajia jäälle. Lehterä maalin taakse. Hämäläinen Strömberg puolustukseen ja kovaa karvauspeliä. Ja Strömberg ajaa, rajusti ajaa. Siinä kiinni Pelle Eklundiin ja hän pysähtyy siihen kuin seinään. Ja suomalaisten vastaisku tulee siinä. Törmänen, mutta ei pääse vauhtiin ja näin Suomi vaihtaa. Ja Strömbergiltä aivan oikein. Ei muuta kuin mehut pois. Ja vettä pöksyyn keskialueella, jotta ruotsalaispelaajat pysähtyvät siihen. Ja oikeilla taklauksilla ennen kaikkea. Mika Niemisen ketju on jäällä. Alfredsson, Ruotsin sankari, välierässä Kanadaa vastaan. Marko Palo taistelee kulmauksessa yhdessä Erik Hämäläisen kanssa. Hämäläinen ottaa kiekon. Strömberg aivan oikein leikkaa maalin taakse. Mutta Hämäläinen ei pääse miehestä irti. Ja Ruotsilla on otet pelistä. Kohta 5 minuuttia pelattu ja Suomi ei ole saanut yhtään kunnon hyökkäystä aikaan. Alfredsson kieputtaa Strömbergiä. Hämäläinen ottaa miehen kiinni. Ja vaikea. Ja nyt on suomalainen tilaisuus iskeä 3-2 vastaan. Summanen painaa laidassa. Mukana on myöskin Marko Palo. Ja Summanen leikkaa hienon takamiehelle. Ja siinä on paikka. Juti vetää, mutta päin heittäytyvää ruotsalaispelaajaa. Loistava Suomen tilanne. 5-0-6 on pelattu. Mutta Juti pikkaisen liian pitkään siinä leipoi. Ja näin siinä ehti ruotsalaispelaaja heittäytyä eteen. Summaselta mahtava syöttö. Toiseen aaltoon, jota ruotsalaiset eivät odottaneet. Timo Jutilo, Suomen joukkueen jykevä pakki, joka valittiin siis All-Stars-miehistöön niin kuin valittiin viime kevään MM-kisoissakin. Tässä turnauksessa jo 4 maalia, 2 maalia ottanutta syöttöä. Peltonen, Koivu, Lehtinen, Niinimaa ja Jutila. Siinä Suomen ketju. Ja nyt pojat, pistäkää ja näyttäkää, että te olette All-Stars-ketjun nimen arvoisia. Ruotsilta on vastassa siellä. Katsotaanpa nyt, mitä ketjua siellä peluutetaan. Siellä on Önskogin ketju vastassa. Jutila 1-1 vastaan tilanteessa. Andreas Johansson kiertää ja Myllys pelastaa. Ja jälleen on tulossa suomalaisrangaistus. Jälleen on tulossa suomalaisrangaistus. Ja mistä syystä 5.24 on pelattu ja Sylvain Bibeau antaa rangaistuksen. Jutilahan sinne tietysti lähtee. Juti myöhästyy aika paljon tilanteesta ja katsotaanpas nyt sitten. No, poikittaista mailaa hän siinä tarjoaa, mutta finaalin luonteen mukaisesti kyllä niin ei missään tapauksessa tätä voi rangaistuksen paikkana pitää, mutta niin siitä vain rangaistus tulee. Ja Suomen toinen tuskan paikka heti perään. Öskukin ketju pelaamassa, Andreas Johansson aloituksessa ja suomalaiset ovat nyt vaikeuksissa, mutta heti saadaan purettua. Helminen ja Ylönen ovat hyökkäjistä, Virta Kiprusov puolustuksessa, mutta tätä menoa suomalaiset eivät nyt saa omaa peliänsä kyllä millään tavalla käyntiin. Stillman. Ja heittäytyy siellä nyt, eivät kaikki jurkat sentään tässä voi läpi mennä ja Kiprusov katkaisee. Stillman uudelleen. Ruotsi jatkaa vielä samalla ketjulla, Mika Nieminen korkealla karvaamassa ja siitä johtuen Ruotsi pääsee helposti yli viivan. Andreas Johansson,
kulmaukseen. Ja nyt taklatkaa pojat niin, että heiluu Tommy Sjödin. Ja hän pysähtyy maaliluukulle, mutta Ruotsi saa ydinvoimapelin käyntiin. Vielä reilu minuutti pitäisi kestää. Stilman viivalla laukaus. Oi oi, sentään kun menee pikkaisen ohi maalin. Ja ruotsalaispelaista Mikael Johansson maalin edessä ohjaamassa. Ja suomalaisilla on kova kurimus päällä. Stilman, Hämäläinen. Ja ei päästä vaihtamaan, kun ei saada pelikatkoa aikaa. Nieminen, Hämäläinen ja Erik Hämäläinen taistelee siellä niin kuin Leijonan pitääkin, mutta Ruotsi pitää kiekkoa. Ja Mika Nieminen ratkaisee vihdoin ja viimein. 40 sekuntia kohta rangaistusta vielä jäljellä. Saatiin onneksi uudet miehet jäälle. Törmänen ja Keskinen ovat hyökkäistä siellä ja Virta Kiprus on puolustuksessa. Kiprulla on kiekko ja nyt keskialalle vain rauhallisesti ja Kiprusov osaa homman. Ruotsi vaihtaa uusia pelaajia myöskin jäälle. Pääreerik Eklundin ykkösketju kentälle. Korkealta ottaa kiinni Esa Keskinen ja hyvin saadaan pysäytettyä ainakin matka siihen. Nyt on Törmäsen vuoro yrittää samaa hommaa. Kiprus on menee maalin taakse. Ei ehdi vierittää keskelle saakka, koska Forslund on rännissä vastassa. Forslundia taklaa Keskinen ja painaa siihen samaa sähinään mukaan. Kiprus ottaa kiekon ja rännin kautta toiseen reunaan. Siellä on kuitenkin jälleen Tuomas Jonsson vastassa ja Ruotsi saa vielä ylimapapelinsä käyntiin. Muutama sekunti rangaistusta vielä jäljellä ja Kiprus survoo miehen jäihin. Pele Eklund ja maalin eteen. Suomi on täysin lopuinen, kun vielä tulee laukaus. Mutta siinä on Tuomas Forslundilla hehtaaripyssy. Siitä ei ole vaaraa ja uudelleen Dakell. Ja Suomi saa kiekon keskialueelle. Törmästä yritetään tavoittaa. Suomi kesti toisenkin alivoiman. Kohta 8 minuuttia erää pelattu. Ruotsin hallintaa tämä on ollut. Ja siinä paitsi on. Kovalla sykkeellä Ruotsi on tähän lähtenyt ja päässyt, koska nämä rangaistukset ovat Suomen pelin sotkeneet. Sakun ketju Suomelta jäällä ja häntä vastassa Ruotsin nelosketju, joka on tosi vähän pelannut, eli Jonas Jonssonin ketju. Laidolla pelaavat siis Husko ja Stefan Nilsson. Nummeliin puolustuksessa Lehtinen Nummeliin. Hyvin Peltoselle. Peltonen yksi yhtä vastaa tilanne. Ja jättö. Ja hyvä jättö tuleekin. Ja siellä lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8.07 ajassa Suomen 1-0 johtoon. Loistava vastahyökkäys ja Suomi johtaa 1-0. Ville 4. maali. Niinimaan hieno laukaus. Peltonen seuraa ja Suomi johtaa 1-0. Siinä näette tilanteen. Peltonen jättää. Niinimaa laukoo. Eslund torjuu eteensä. Ja sieltä ruotsalaispuolustuksen estelyistä huolimatta Ville Peltonen sivaltaa kiekon maaliin. Markus Ragnarsson, Leif Rulin katsovat aitio paikalta, kun Leijona on siirtynyt 1-0 johtoon. Ihana temppu pojat kahden ruotsalaisylivoiman jälkeen. 8-7. Ja Suomi johtaa. Raimo Helminen aloitukseen, häntä vastasi Charles Berglund, Jutila. Ja siinä nähtiin se, että Tuomas Östlundille laukauksia. Tämä 193-senttinen ruotsalaismaalivahti sylkäisi eteensä. Ja heti oli Ville kärkkäänä paikalla. Ja lisää laukauksia, pojat. Vetäkää vaikka puolesta kentästä ja kokeilkaa. Sami Kapanen taistelee. Jonas Bergqvist. Ruotsi on vaihtanut siis ketjun jäälle. Ja Juha Ylönen jättää Sami Kapaselle. Ja sieltä tulee laukaus. Juti vetää, mutta vetää ohi maalin. Charles Berglund ei saa tilannetta purettua, vaan Kapanen painaa kiekon maalin taakse Helmiselle. Nyt siellä vaihdettiin juuri pakkiparia Virta Kiprusov kentälle. Näin Alfredson pääsee keskialueelle. Ja Jonas Bergqvistin laukaus, mutta suomalaispuolustajat kestävät. Ja Myllys rännin kautta kiekkoa keskialueelle. Nyt olisi hyvä iskeä vastaan, mutta Ruotsilla on ote. Alfredson. Tämä Vestra Frölundan pelaaja kieputtaa Suomen alueella Berglund. Ja hyvä katko, Helminen. Yksinäisen hyökkäys, johon Helminen pysähtyy. Siinä on Alfredson häiritsemässä. Yli 9 minuuttia pelattu ensimmäistä erää ja Jonsson ottaa kiekon. Jonsson, Krister Olsson ruotsalaispuolustukseen ja ketjuksi Öskukin ketju. Ja jälleen tulee Strömberg keskeilolla vastaan. Ja siellä on jälleen se kuuluisa Säkkijärven polkan toinen säkeistö Olssonilla tällä hetkellä menossa, kun häntä taklataan. Ja ruotsalaiset Öskukin voimin yrittävät yli. Ei toivoakaan. Nieminen katkaisee. Siinä tulee vähän Niemistä naamaankin, kun Andreas Johansson heiluu. Summanen
ja Summanen on otettu palon kanssa vääntämään tähän Niemisen ketjun juuri siksi, että tällaisia kavereita tarvitaan finaalissa. Likaisen työntekijöitä, Andreas Johansson. Poikittaissyöttö rohkeasti, sinne pääsee palo häiritsemään Krister Olsson ja Jonsson. Ja Suomella on vuorostaan nyt hyvännäköinen ote pelistä. Ja siinä otetaan Öskuk keskellä kiinni. Mutta takaa tulee Mikael Johansson. Pelaa kiekon Öskukille. Öskukin poikittain keskialueelle Rulinille, joka on tullut kentälle. Ja Ruotsi vaihtaa. Nelosketjua jäälle. Ja Suomikin vaihtaa saman tien Strömberg. Strömberg nummeliin suomalaispuolustuksessa. Keskinen keskellä on täysin vapaana. Paha syöttö siinä. Onneksi se tuli omalle pelaajalle takaisin. Siinä palo antaa poikittain. Nummeliin. Vastaa Jonas Jonsson, Stefan Nilsson ja Hysko. Hän ottaa Marko Paloa ja keskialueella jälleen hyvä katko. Lehterä rohkeasti, kolme ruotsalaispelaajaa sekaan. Nyt olisi Törmänen tulossa kakkosaalosta maalin eteen. Ja syöttö tulee, mutta tulee maalin taakse, josta Kiprusov nousee tilanteeseen. Kiprusov Törmäselle. Jää itse viivalle. Keskinen Törmänen, hänet takaa Ragnarsson. Rulin ottaa kiekon ja Lehterä karvaamaan. Vahvasti keskisen ketju ottaa nyt Ruotsin alueelta jo kiinni. Ja hyvä vaihto keskisen ketjulta. Armoa ei pyydellä siellä kentällä. Siellä pelataan ja taistellaan. Leif Rulin, ruotsalaispakki, joka menneen kauden pelasi Västeråsissa, mutta tietojen mukaan on ensi kaudeksi kyttäämässä paikkaa NHL:ään Vancouverin joukkueeseen. 10.53 ensimmäistä erää pelattu. Ja M-finaali, Suomen 1-0 johto. Ville Peltonen maalin tekijänä, syöttäjänä Janne Niinimaa. Pelle Eklund ruotsalaisaloitteena ja Saku Koivu häntä vastassa. Ja Koivun ketjun takana pyritään pitämään puolustajapari Virtaa Kiprusovia niin kuin siellä nytkin on. Eli ihan tämä 7 puolustajan peluuttaminen tässä ei toteudu. Ja hyvää kokonaisuutta ei kannata rikkoa. Pelle Eklund poikittain ja paitsio. Tuomas Forslund paitsiossa. Tässä numero 27. Ruotsin Elitserienin maalikunkku, 24 maalia. Leksas IF:n pelaaja, joka tässä turnauksessa tosin on ollut vähän kuin varjo entisestään. Vain 2 maalia hän on pystynyt Ruotsin peleissä tekemään. Peltonen, Kiprusov, Virta. Virta uudelleen ja nyt Ruotsi ottaa jälleen tiukasti keskialalla tukkoon. Pelin Koivu, Kiprusov. Pärjäri Keglund on ruotsalaiskarvaajana, mutta aika hyvin sieltä nyt päästään tulemaan. Koivu vastassa Andakell. Saku poikittaisi syöttö Ville Peltoselle. Stilman ennättää ensin kiekkoon. Ja ei siinä Stilmankaan uskalla kyllä yhtään leipoa, kun Jere Lehmistä pidetään kiinni ja rangaistus on tulossa. Ja Suomen 6 kenttäpelaajaa on jo jäällä. Ja Ruotsi katkaisee ja ajassa 11.43 tulee ensimmäinen rangaistus Ruotsille. Ja aivan oikein mailalla kiinni pitämisestä Andreas Dackell. Brynäsi laitahyökkää ja rangaistus aitioon. Siinä näette, kuinka Jere Lehtistä aivan selvästi pidetään mailasta kiinni. Ja kanadalaistuomari tarkkana. Suomen ensimmäinen ylivoimapeli. Ja siellä Kurt Lundmark pitelee korviaan, kun Suomi-huudot kaikuvat hallissa. Suomen ylivoimapeli näkyy siinä ja vastaavasti Ruotsin erittäin tehokas alivoimapelaaminen. Eli sille on pystytty vain 3 alivoimamaalia tekemään. Ojanen on tullut kentälle, eli meillä on jälleen tämä erikoismiehitys Ojanen ja Nieminen Keskinen. Ja puolustuksessa Tykit, Jutila ja Strömberg. Strömberg pystyyn. Siinä menettää Keskinen kiekon ja nyt meillä on vaikeuksia lähteä ylivoimahyökkäykseen. Rangaistusta jo kohta 0,5 minuuttia kulunut ja Ruotsi on virittänyt 1-2-1 tilanteen siihen keskialueelle. Nyt mennään helposti yli viivan. Keskinen, Strömberg, Jutila ja rauhallisesti maalin eteen. Ja siinä on paikka Suomella. Ja hyvin sieltä yrittää iskeä Janne Ojanen kiekkoa maaliin, mutta Tuomas Östlund torjuu. Janne Ojanen, joka on vedetty erikoistilanteeseen mukaan. Maalitili turnauksessa vielä avaamatta. 4 syöttöpinnaa Jannellekin on jo kertynyt. Ja siinä näette, kuinka ruotsalaispelaajan estelyistä huolimatta Ojanen pääsee vielä laukaisemaan.
Keskinen vuorostaan aloittamaan. Tärkeä aloitus, Keskinen sutii se sinne ja Jutilalla oli paikka jo vetääkin. Jutin vei aivan oikein miehen irti, mutta sitten on Krister Olssonilla helppo tehtävä ja rangaistusta 1.15 jäljellä. Strömberg. Suomi jatkaa vielä rauhallisesti samalla ylivoima viisikolla. Strömberg pystyy. Mika Nieminen taitavasti Keskiselle. Keskinen nopeasti toiseen kulmaukseen nousee Jutila. Jutila tulee vahvasti vastaan. Keskinen ränniin. Ojanen ja Ojanen Jutilalle. Ja Kovio on jälleen kunnossa. Aikaa vaikka kuinka paljon. Antakaa palaa ja Strömberg vetää. Menee yli maalin. Ja siihen pääsee nyt sitten jälleen ruotsalaispelaaja väliin. Charles Bergman pystyy katkaisemaan. Ruotsi vaihtaa uusia alivoimapelaajia. Ja näin Suomi pääsee nopeasti tilanteeseen mukaan. Vielä jatketaan samoilla miehillä. Keskinen viivalle Strömbergille. Keskinen. Strömberg. Nyt ei saisi kiekon menetystä vain missään tapauksessa tulla. Juti ei ollut viivalla. Ja siitä tämä hässäkkä syntyy ja Tuomas Jonsson pääsee katkaisemaan. Kyttäämässä on Mikael Johansson. Rangaistusta enää vajaa puoli minuuttia jäljellä ja Suomi ei ole onnistunut vielä. Nyt on Saku Koivu tullut jo kentälle ja Koivu menee sieltä välistä väkisin, mutta ei onnistu ratkaisussaan. Ja ruotsalaiset vuorostaan kestävät. 10 sekuntia jäljellä rangaistusta. Ja kohta 14 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu. Pystyy Lehtiselle. Peltonen viilettää keskelle, kun Sjödin taklaa. Ja jälleen on tulossa rangaistus. Siinä Tommi Sjödin taklaa Ville Peltosta väärin. Ja jälleen Pipoon käsi on pystyssä. Suomella 6 kenttäpelaajaa jäällä. Ja maalin edestä yritetään kiekkoa survaa ohi Östlundin. 13.54 ja Suomi uusi ylivoimatilanne. Tommi Sjödin rangaistusaitioon. Ei siinä itku auta. Tässä näette tilanteen, jossa Sjödin ottaa Peltosen. Tommi Sjödin, joka ensi kaudellakin pelaa vielä Sveitsissä Luganon joukkueessa. Ex-NHL-pelaaja. Ja All-Stars-puolustaja. Pelannut hyvän turnauksen. Suomen ylivoimaa pelaamaan Lehtinen, Koivu, Peltonen, Virta, Kiprusov. Ja nyt siihen toinen maali. Virta. Koivu kaadetaan, Stillman hänet kaataa. Stillman Ruliin puolustuksessa ja Ruliin onnistuu purkamaan. Kiprusov. Koivu. Virta nousee myöskin ja Koivu menee itse yksin. Taitavasti hän pujottelee, mutta Ruliin on jälleen katkaisemassa. Ja vetää kiekon yli reunuksen, joten aloitus saadaan Ruotsin puolustusalueelle. 1.36 rangaistusta vielä jäljellä siinä. Teille myöskin tämä suomalaisittain hieno All-Stars-joukkue. Luopen yrittää herättää Ruotsin miehistöä taistelemaan, kun suomalaiset aloitusvoitto. Niinimaa Hämäläinen puolustuksessa ja suomalaisketju on lähtenyt vyöryttämään. Helmisen ketju on jäällä, tosi Hämäläinen on ollut hyvässä paikassa. Ja Niinimaa vetää ja hyvä sumaa maalin edessä, Östlund torjuu ja Helminen ottaa kiekon. Helminen, Kapanen ja normaalisti siellä on tietysti myöskin kolmantena hyökkäjänä tässä tilanteessa Ylönen, kun Ruotsi purkaa. Reilu minuutti on kuitenkin vielä jäljellä. Ylönen yrittää nopeasti jatkaa Helmiselle, mutta Öskuk pääsee väliin. Ja nyt vuorostaan Ruotsi pelaa aika vahvaa alivoimapeliä. Se vaihtaa uudet pelaajat jäälle. Eklund, Forslund hyökkäjiksi sinne Ruliin, Stillman puolustukseen. Ja nyt on paljon kiinni, pystyykö Helminen tuomaan yhdessä Kapasen kanssa yli. Ei pysty, vaan siitä tulee paitsi. 15.01 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Väärin Keglund. Ruotsin joukkueen kokeneita pelaajia. Lähes 700 NHL-ottelua takana. Jotka eivät kyllä tosi nyt tässä ottelussa paljon lohduta. Eivätkä auta. Ja Koivun ketju uudelleen yrittämään ylivoimaa. Se on ihan oikein, että sillä annetaan paljon peliaikaa, koska se on Suomen ketjuista selvästi sellainen, joka saa aina mylläkän vastustajan puolustusalueelle. Kiprusov. Virta. Vielä on aikaa, 40 sekuntia yrittää ylivoimaa rakentaa. Stillman pääseekö katkaisemaan, ei pääse, vaan Koivu tulee vastaan.
ja syöttö raulisti puolustukseen, johon Forslund pääsee väliin, mutta hän leipoo omalla maalillaan Kiprusov, ja Suomi onnistuu nyt Forslundin töpeksin ja seurauksena saamaan ylivoimapelin käyntiin. Maalin edessä olisi ollut siinä Ville Peltonen vapaana. Lehtinen. Kiprusov menee viivalle. Siellä on myöskin Hannu Virta. Siinä on Kiprusoville paikka. Kipru vetää! Ja Östlund torjuu vain vaivoin. Lehtinen ottaa kiekon. Ja Suomen ylivoimaa vielä 15 sekuntia jäljellä. Kiprusov laukoo matalana. Siellä yrittää ohjata Ville Peltonen maalin edessä. Nyt on myöskin Hannu Virta mennyt sinne sekaan. Ja suomalaiset vääntävät. Koivu vastaan ruliin. Peltonen tulee tilanteeseen myöskin. Ja Kiprusov ei enätä katkaisemaan. Ruotsi kestää kaksi alivoimaa peräkkäin, kun Koivuun kiekon kanssa. Näinpä rauhallisesti Suomi vaihtaa uusia pelaajia Nummelin Jutila puolustukseen ja ketjuksi Mika Niemisen ketju, jossa nyt normaalit laiturit eli Summanen ja Palo. Nummelin Bergqvist ruotsalaisista vaarallisesti karvaamassa siellä syvällä. Nummelin Nieminen. Niemisen hyvä pystyavaus, mutta sitä ei Raimo Summanen saa haltuunsa. Charles Berglundin ketju on Ruotsilta jäällä. Tuomas Jonsson pystyyn. Bergqvist, häneltä Nieminen vie kiekon pois, että heilahtaa nopeasti pallo Summaselle. Summanen menettää vuorostaan kiekon ja sieltä nousee Bergqvist uudelleen. Ohittaa Nummelinin ja Nieminen tulee jälleen apuun. Charles Berglund on hänen takanaan ja suomalaiset katkaisevat rauhallisesti. Ja nyt vain Summasen purkuyritys, se ei onnistu. Kohta 3 minuuttia erää jäljellä ja nyt on Ruotsin paine maalin eteen. Onneksi siinä ei pääse Bergqvist laukomaan, mutta pääsee kieputtamaan maalin eteen. Myllys pitää kulman kiinni ja Suomi kestää. Bergqvist vielä yrittää uudelleen ja nyt Suomi onnistuu. Ainoa oikea temppu suomalaisilta pistää pitkä kiekko. Siinä Jonas Bergqvist, Ruotsin joukkueen kokenein pelaaja, 215. maaottelu. Ruotsin paidassa aiheutti tämän mylläkän. Siinä kuitenkin Kiprusovin hyvä laukaus aivan yläkulmaa kohti. Ja tässä Bergqvist. Ruotsi on vaihtanut uuden ketjun, Jonas Jonssonin nelosketju on jäällä. Suomikin on vaihtanut keskisen ketjun jäälle. Strömberg hämäläinen puolustuksessa, Törmänen. Ja nopeammin pitäisi lähteä Lehterä. Jonas Jonsson saa vastaansa Törmäsen. Stefan Nilsson ja pehmeästi hänkin pelaa. Suomalaiset katkaisevat kyllä helposti keskialueella. Ja jos tämä nelosketjun peli jatkuu tällaisena, niin epäilisimme melkein, että Kurt Lundmark tekee saman tempun kuin se teki Kanadaakin vastaan. Eli pelaa jatkossa 3 ketjulla. Siinä Stefan Nilsson, ainoa luuleon pelaaja tässä joukkueessa. Ja hän on vuorostaan Erik Kuusko. Ja häntä en tunne. Kapanen, Helminen, Ylönen suomalaisketjuna. Virta, Kiprusov puolustuksessa. Sjödin. Sjödin ja Stillman ruotsalaispuolustuksessa. Sjödin pystyyn. Andreas Johansson jättää Mikael Johanssonille. Andreas Johansson ja suomalaiset kestävät, mutta rangaistus on tulossa. Koukkaamisesta 18.02 ajassa tulee rangaistus Suomelle. Tämä on Ruotsilta vaarallinen ketju. Jälleen hyvä kuvio. Mikael Johansson, Andreas Johansson. Ja Önskog siinä kaadetaan. Sami Kapanen rangaistusaitioon. Ruotsin 3. ylivoimapeliottelun ensimmäisessä erässä. Ja jälleen koetellaan suomalaispelaajien taistelutahtoa. Ja itse kunkin paikkojahan tässä koetellaan, kun jännitys aina tiivistyy. Önskog aloittamaan suomalaisille aloitustappio. Andreas Johansson pelaa Sjödinille, mutta Sjödin leipoo. Ja siinä pääsee nyt puolittain Raimo Helminen karkuun. Ja vie aivan oikein ohi Stillmanin kiekon Ruotsin maalin taakse. Ja saa kulutettua tärkeitä sekunteja.
Jutila Niinimaa puolustuksessa ja ylhäältä otetaan kiinni. Rohkeasti pitää ottaa niin kuin Helminen tekeekin ja horjuttaa siinä Andreas Johanssonin tasapainoa. Sjödin. Sjödinillä on tilaa. Lehtinen on tullut jo kentälle ja rännin kautta Sjödin yrittää ratkaisua. Koivu on siellä vastassa, mutta Koivu menettää kiekon Skogille. Niinimaa, Koivu ja varma purku. 40 sekuntia rangaistusta on mennyt jo Stillman ja Ruotsi hakee ykkösketjua jäälle. Fredrik Stillman on Kurt Lundmarkin luottopuolustaja, lähtee ensi kaudeksi samaan joukkueeseen kuin Lundmark menee valmentamaan. Ruotsi tulee yli viivan, poikittais syöttö hyvin, pääsee Hämäläinen katkaisemaan. Ja Ruotsi saa ylivoimansa kuntoon. Sjödin, viimeinen minuutti lähtee liikkeelle. Nyt on pakko kestää tämä tilanne, jotta päästään johdossa ottelun tauolle. Lehtinen, Koivu ovat kentällä, Strömberg, Hämäläinen, eli on kunnossa. Vajaa minuutin rangaistusta jäljellä ja paha ruotsalaistilanne, jossa Sjödin vetää ohi maalin. Tätä Ruotsi harjoitteli aamupäivän harjoituksessa. Laukaus ja Myllys torjuu jälleen. Eklund, Koivu ei pääse katkaisemaan ja Saku pyörii ja hyörii ja taistelee Eklund kiekon kanssa. Mikael Johansson maalin takana, siellä on nyt sekaketju Ruotsilta jäällä. Näin hakee Lundmark ylivoimalla ratkaisua. Eklund poikittain. Hyvin suomalaiset kestävät ja Hämäläinen taistelee. Ja sinne heikommat ruotsalaispelaajat sortuvat Elontielle, kun Hämäläinen tekee ruuhkaa. Ja nyt sitten peli poikki. 22 sekuntia rangaistusta jäljellä ja 19 sekuntia erää jäljellä. Erik Hämäläinen taisteli tiukasti, kun tässä Ruotsin tilanne. Siinä näette, kuinka Sjödin pääsee vapaasti laukomaan, mutta vetää ohi maalin. Ja siinä vuorostaan paikka Dakellilla. Raimo Helminen joutuu nyt paljon urakoimaan alivoimalla. Tärkeä aloitus ja suomalaiset taistelevat, mutta kiekkoa ei saada yli. Ei saada yli, vaan sen ottaa jälleen ruotsalaispelaaja, kunnes Christer Olsson sen hetkeksi Kiprusoville menettää. Ja sitten varma purku. Suomi kestää tämän erän ja sekunteja on niin vähän enää jäljellä, että Suomi voittaa ensimmäisen erän ja rangaistusta jää toisen erän alkuun vain muutama sekunti. Näin ensimmäinen erä on pelattu. Suomi johtaa 1-0. Maalintekijänä ajassa 8-07 Ville Peltonen. Helminen ja Ylönen luonnollisesti ovat siellä hyökkäistä. Ja puolustajaparina Jutila Niinimaa, Janne Niinimaa, ihan niin kuin studiosta Olli totesi, niin on kasvanut turnauksen myötä. 19-vuotias Kärppien kasvatti, joka pelaa vasta 11 maaotteluaan, on ollut Leijonien joukossa. Ja Ruotsin aloittajana Dackel Eklund, Forslund, Olsson, Jonsson, Jutila ja saman tien Suomi täysin lukuinen, joten siitä viheletään myöskin pitkä kiekko. Christer Olsson, toinen ruotsalaispakki, joka loukkasi itsensä Italia-ottelussa ja loukkasi nenänsä ennen kaikkea, on kyllä ollut täydessä pelikunnossa koko ajan. Ja hän kuuluu niihin ruotsalaispelaajiin, jotka ensi kaudella kenties pelaavat NHL:ssä. Hänen osoitteenaan on St. Louis, mutta nämä ovat aina kysymysmerkkejä. Helminen aloittamaan Eklundia vastaan. Dackel pääsee laukaisemaan nämä aloitukset. Suoraan laukaukset ovat kaikkein pahimpia. Olsson vetää päin suomalaispelaaja Janne Niinimaata, joka oli tullut rännistä hyvin vastaan. Forslund ja kovalla taklauspelillä keskialalla Suomi yrittää nyt pistää jauhot naapurilta pöksyyn. Sieltä tulee Jonsson rännistä vastaan. Nyt olisi Suomen ylivoimahyökkäyksen paikka, kun sieltä avautuu toinen puolustajan paikka. Ja siinä pystyy pelataankin, mutta tällä kertaa siellä oli Tuomas Forslund sitten ottanut Christer Olssonin ja Tuomas Jonssonin auki jättämän paikan. Aloittamaan Suomelta Saku Koivu, Ruotsilta Charles Berglund. Eli Koivu pelaa nyt Berglundia vastaan ja uskoisinpa, että se on hyvä ratkaisu, koska tässä ketjussa varsinkin Alfredson on ollut viime otteluissa varsinainen petopelaajaksi. Virta Kiprus on suomalaispuolustuksessa. Virta, avaus Lehtiselle, Rulin on katkaisemassa. Lehtinen uudelleen ja Ruotsi karvaa nyt voimakkaasti. Berglund, Kiprus ottaa kiinni hänet, Alfredson vetää, Jonas Bergqvist ja hänet taklataan kiekosta irti.
voimakkaasti ja vahvasti. Ja nyt tulee sitten Virran syöttö keskialueelle, jolla hän tavoitteli Ville Peltosta. Saku ja Jere painavat kiekon perään ja sinne menee myöskin nyt Jere siihen samaan paikkaan ja ottaa kiekon itselleen. Strömberg on tullut puolustukseen ja siinä on Hämäläisen paikka. Hämäläinen vetää päin heittäytyvää ruotsalaispelaajaa ja rulinuttaa kiekon. Hämäläinen ja hyvä katko. Siinä on vähän käsiohjaustakin, näin näyttää ottelun erotuomari. Ruotsi jälleen katkaisee, mutta Hämäläinen ei päästä miestä, kunnes sitten Bergqvistin yritys uudelleen ja Hämäläinen taas katkaisemassa. Väkisin Bergqvist tulee sieltä esiin, Strömberg on toinen pakki ja Koivun ketju on siis jäällä, kun ruotsalaiset rakentavat paikkaa ja sivuverkot siellä vain heiluvat, ei mitään muuta. Olsson vetää maalille, Myllys peittää hyvin etukulman, mutta paha maski on Suomen maalin edessä, kunnes sitten jälleen onnistuu suomalaispelaista Ville Peltonen purkamaan tilanteen. Siellä pidettiin aika vahvasti suomalaispelaajan mailaakin kiinni. Bergqvistille pystyyn. Andreas Luhansson, mutta Nummeliin loistavasti pelastaa ja pelaa miehen irti. Mutta Ruotsilla on ote. Ja nyt siitä katko. Ja olisi ollut ylivoimahyökkäyksen paikka. Lehterä onnistuu katkaisemaan. Strömberg. Ja samaan aikaan, hyvät katselijat, sitten sellainen ikävä tieto, että televerkoissa on jotain ongelmia. Ja näin Leijona Pörssi on tukossa, eli sinne ei nyt ainakaan voi soittaa. Joten ilmoitamme heti, kun tämä tilaisuus soittamiseen järjestyy. Ruotsi omalla alueella, Lehterä karvaamassa Önskukia ja keskisen ketju siis Suomelta jäällä ja siinä Törmänen oli kampata ruotsalaispelaajan. Önskuk pääsee yli viivan ja Virta taklaa. Pelattu 2.30 ja Ruotsi on aloittanut ryminällä myöskin tämän toisen erän ja Suomen liikkuvuus, joukkuepeli vaikeuksissa. Voimakkaasti nousee Sjödin ja jälleen on tulossa rangaistus. Ja kampituksesta ajassa 22.41 koetellaan suomalaishermoja. Hannu Virta, joukkueen luottopuolustaja, lähtee rangaistusaitioon. 32-vuotias Grasshoppersin pelaaja. Ensi kaudella siis myöskin zürihiläisjoukkueessa Sveitsin B-liigassa pelaava ammattilainen. On tässä turnauksessa jälleen ollut mies paikallaan. Hoho, sentään. Neljäs Ruotsin ylivoima. Ja se on ollut vaarallista katsottavaa. Ja Ruotsin ylivoimaa tulee pelaamaan. Ei mikään yllätys, Önskukin ketju. Kyllä Suomen alivoimapelaaminenkin on ollut hatunnoston arvoista. 4 maalia meille on pystytty alivoimalla tekemään. Ja suora laukaus tulee Stinomanilta. Ja siinä ei Jamo paljon nähnyt mitään, mutta yli menee. Marko Palo on suomalaishyökkäistä ylhäällä häiritsemässä Ruotsin lähtöä. Sjödin. Jutila Niinimaa puolustuksessa ja Vikanieminen toisena hyökkäjänä. Ja siitä pitäisi Jutilan päästä katkaisemaan. Ja Juti vetää kiekon rauhallisesti päätyyn, jonne Palo menee heti perään. 30 minuuttia on jo aikaa mennyt ja Östlund oman maalinsa takana. Edelleenkin Önskukin ketju saa jatkaa. Andreas Johansson jättää Mikael Johanssonille. Viivalla on vastassa suomalaispuolustus. Ja siitä pienestä tilasta Johansson pyörittää. Kiprusov on tullut jo puolustukseen. Ja Helminen on tullut myöskin kentälle. Suomi on vaihtanut alivoimapelaajia. Helminen katkaisemaan Önskukin kanssa. Ja nyt pääsee Strömberg. Ei pitäisi olla ongelmaa. Eikä olekaan, vaan Strömbergin hyvä avaus keskialueelle. Jossa Marko Paloa kyllä aika rajusti vetää Sjödin poikittaisella mailalla. Ja Ruotsi saa ylivoiman jälleen kuntoon. Andreas Johansson, Stillman. Stillman vetää, mutta ei minkään näköistä hätää. Ja siellä Andreas Johansson on sitten maalin edessä häiritsemässä. Kova syke on suomalaispakeilla. Niin kuin pitää ollakin. Nyt ei ylimääräistä tilaa saa antaa yhtään. Ja se on kuin Suonenjoen markkinoilla. Mansikka on 3.20 litra, kun Myllys nappaa kiekon hanskaansa. Jamo on aloittanut vahvasti tämän ottelun. Ja muuria ruotsalaislaukauksien eteen vaan silloin, kun meillä on hätä. Ja sitten omat hyökkäykset pikkuhiljaa kuntoon. Mutta rangaistusta on vielä tasan minuutti jäljellä. Uudet alivoimapelaajat tietysti saadaan ja se on tärkeää. Pärin Kieglund voittaa aloituksen. Krister Olsson pelaa kiekon Forslundille. Olsson Jonsson ruotsalaispuolustuksessa. Ja siellä on suomalaisista nyt Helminen yhdessä Kapasen kanssa karvaamassa. Vaarallinen ruotsalaisnousu maalin eteen. Ja Myllys torjuu. Forslundin nousu ja Myllys torjuu. Pyörittele vain Tuumas päätäsi jatkossakin. Se on hyvä merkki meidän kannaltamme, mutta pahasti hän pääsee siinä Myllyksen eteen. Siellä näkyy myöskin kansainvälisen olympiakomitean presidentti
ylärivissä keskellä. Hän on myös seuraamassa ottelua ja paljon muutakin silmää tekevää. Hän täällä tietysti on seuraamassa silloin, kun M-finaalia pelataan. Suomi purkaa 0.5 minuuttia rangaistusta jäljellä ja uudet alivoimapelaajat on taas saatu kentälle. Eklund ja viimeinen hyökkäys lähtee Ruotsilta ylivoimalla. Saku on ottamassa ylhäältä kiinni. Eklund tulee koko kentän läpi. Hyvä syöttö Forslundille, jonka taitava harhautus ja ylivoimapeli, joka purkautuu siihen, että suomalaispelaajat karvaavat villisti. Niinimaa maalin takana, Jutila toinen pakki. Jutila ottaa taitavasti Eklundin irti ja Niinimaa roikottaa, mutta Junso tulee rännistä vastaan ja katkaisee. Muutama sekunti vielä jäljellä ja Ruotsille paikka. Junsson löysät pois ja kova veto ja Myllys torjuu. Krister Olsson maalin eteen Forslundille. Suomi täysin lukuinen ja Forslund pyörittää maalin eteen ja Myllys jälleen tarkkana. 4.45 pelattu. Suomi kesti neljännen Ruotsin ylivoiman. Ruotsin pääministeri Ingvar Carlsson. Ja täällä pitäisi olla myöskin Suomen pääministeri Paavo Lipposen paikalla. Vielä ei ole kamera häntä löytänyt, mutta tällainen tarina täällä liikkuu. Mutta tarinoita liikkuu muutenkin niin paljon. Nyt on tarinaa sitten järjestämässä Suomelta keskisen ketju ja häntä vastassa on Jonas Jonsson. Ja ainakin yksi vaihto siellä on tehty. Eli Ruotsi on vaihtanut Roger Hanssonin tähän ketjuun Stefan Nilssonin paikalle. Törmänen ohittaa Ragnarssonin. Lehterä vastaa Jonsson. Törmänen ja Lehterä ovat kyllä vahvaa työtä tehneet. Eli juuri tällä tavalla Ruotsi pitää ahdistaa omalle alueelleen. Huusko. Ragnarsson ja pikkaisen pehmeästi ja Törmänen väliin. Törmänen ja häntä taklaa Hansson. Rulin. Suomi johtaa 1-0 M-finaalia ja Rulin maalin takaa. Ja Ruotsin Jonsson keskialueella. Hänet ottaa Strömberg irti ja Summanen ottaa kiekon. Pallo leikkaa siniviivalle ja Summanen polkee vauhtiin. Vanhan jäntereissä on vielä voimaa, kun Summanen tuo kiekon alueelle ja ohittaa Rulinin. Mutta sitten Rulin sitoo hänet ja samaan aikaan ruotsalaista Ragnarsson pystyy. Roger Hansson keskialueella. Suomella on kaksi pelaajaa siellä. Vaihto pahasti kesken ja näin Jonas Jonsson pääsee puolittain karkuun. Kova paikka, mutta Myllyksen paraati pelastus jälleen. Uskomaton torjunta ja yleisö viheltää, kun siinä suomalaispelaaja kaatuu. Mutta Suomen paikka tulee ja siellä on kiekko sitten jo lirvahtaa Östlundin jaloista maaliin. Suomella paha vaihtovirhe ja Mika Nieminen taistelee yhdessä Summasen kanssa maalin takana. Ruotsalaisyleisö vaati suomalaisille jälleen rangaistusta. Summanen ja Väännä niin, että Ruotsi ottaa rangaistuksen. Nieminen. Jutila ei uskalla nousta vastaan, mutta on viivalla vastassa ja palauttaa kiekon nopeasti takaisin maalin taakse. Siellä Sjödin. Nyt on Ruotsi vuorostaan pienessä pinteessä ja palo ajaa päälle. Ja rännistä nopeasti kiekko palolle takaisin. Jaskapanen on tullut jo kentälle. Suomella Helmisen ketju jäälle. Sjödin hyökkäyksen kärkenä ja kiekko keskialueen puolelle. Alfredsson Nummeliin. Bergqvist karvaamassa Berglundin ketju Ruotsilta siis jäällä ja meiltä Helmisen ketju. Kohta 7 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Ylönen poikittain hyvin hakee kapasta, mutta ruotsalaispelaaja Charles Berglund on puolustamassa vahvasti ja lähtee itse hyökkäystä rakentamaan. Olsson. Ja Myllys aivan oikein. Niin kuin maalivahdin pitääkin nykyään pelata maalin takanakin yhtä tarkasti kuin puolustajien. Helminen ja laukauksia. Helminen ohittaa siinä Charles Berglundin. Ja siinä kaadetaan kyllä Kapanen aika rajusti mailallakin. Ruotsi pelaa kovaa taklauspeliä. Ja Suomen pitäisi pystyä siihen oikein vastaamaan. Ei virheitä, Ylönen. Ja jälleen yleisö viheltää, mutta mitäs siitä, kun Berglund ottaa kiekon poikittaissyöttö. Ja nyt on Ville Peltosella paikka, mutta siinä ruotsalaispuolustaja on juuri varmistamassa Tuomas Jonsson. Sen verran ahnaasti Peltonen karvaa, että Lehtinen tulee paikalle ja siinä torjuu jälleen Östlund aika pahasti eteensä poikittain. Lehtinen vetää maalin eteen ja Suomen paikka. Siinä oli lähellä Suomen tilanne ja Ruotsi tulee Andreas Johansson pystyyn. Suomalaiskatko jälleen. Pelissä on kiihkeyttä, pelissä on jännitettä, kun mennään päästä päähän. Ville Peltosen pystysyöttö menee pitkäksi. Tässä näette Jonas Jonssonin laukauksen ja Myllyksen
upean torjunnan. Ja katsokaa, kuinka Mika Strömberg tekee sen, mitä puolustajan pitää tehdä. Vastaavasta tilanteesta käytännössähän Suomi teki maalin. Tosi se tuli keskeltä se hyökkäys. Mikael Johansson, Sveitsissä ammatikseen pelaava pelaaja, on nyt aloituksessa, vaikka tämän ketjun keskushyökkäjänä normaalisti pelaa Önskog. Tämä ketju pitää saada aisoihin. Siinä on meillä tehtävää ja sitä tehtävää on hoitamassa Sakun ketju. Mikael Johansson vastaavasti toiselle Johanssonille, eli Andreas Johanssonille. Mikael Johansson uudelleen. Andreas Johansson ja taas on tämä mylläkkä päällä. Jostain kumman syystä tämä ketju saa mylläkkää aikaan. Ja taas on tulossa rangaistus. Ja kampituksesta suomalaispelaajalle. 28-16 on pelattu ja viidennen kerran aukeaa luukku nyt Ville Peltoselle. Yhdelle meidän parhaista pelaajistamme tässä turnauksessa. 3 maalia, 4 maalia johtanutta syöttöä Villellä. Plusminastilasta osoittaa 5. Ja siinä kuvaruudun yläreunassa tämä tilanne näkyi. Villen toinen 2-minuuttinen ja Önskogin ketju Ruotsilta jatkaa. Kyllä Suomi on nyt tuskaisessa paikassa, koska tässä joudutaan pelkästään alivoimaa käytännössä tappamaan. Omaa peliä ei saada tässä välillä kuntoon. Edellinen rangaistus alkoi ajassa 22-41 ja nyt siis 28-16. Älkää nyt pojat pitäkö jamoa liian kovilla tässä hommassa. Önskog voittaa aloituksen, mutta siellä Mikael Johansson sutii kiekon yli siniviivan ja Suomi saa rauhassa aikaa rakentaa kuviota. Törmänen on siellä toisena hyökkäjänä. Siellä on Esa Keskinen, Önskog. Andreas Johansson on pujotellut monta kertaa koko kentän läpi ja tulee nytkin. Färjestadin lahjakas pelaaja, New York Islandersin varaus. Mutta tässä nyt ei paljon varaukset auta, kun pitää taistella ja yrittää. Mikael Johansson, Andreas Johansson, Schödi maalin eteen. Ja siellä on ohjaamassa Önskog. Stillman vastaan Keskinen. Ja nyt taklauksia pojat enemmän vain. Voimakkaammin kiinni. Ruotsi pyörittää vaarallisesti Stillman Schödin. Ja siinä on Hannu Virta ohjata kiekon omaa maaliin. Mutta Myllys torjuu. On tämä hirveää touhua. On tämä hirveää katsella. Ja Suomi taistelee. Minuutin verran rangaistusta jäljellä vielä. Stillman, Kiprusov ja nyt on Myllyksellä paikka katkaista ja Myllys katkaisee. Komea nosto toiseen päätyyn. Ja Suomi saa vaihdettua Nummelinin ja Jutilan puolustukseen. Nieminen on jo toisena hyökkäjänä, toisena Summanen. Ruotsi on vaihtanut Eklundin ketjun jäälle ja siellä Kurt Lundmark laskee jo tulevan vuoden tilijääkin samaan aikaan vaihtoaitiossa, kun Eklund nostaa kiekon ylös. Ketään ruotsalaisia ei ole maalin takana, mutta suomalaisia on ja purkukiekko onnistuu. 0.5 minuuttia rangaistusta vielä jäljellä. Kohta 10 minuuttia toista erää pelattu ja sitkeää on. Suomi johtaa 1-0 M-finaalia. Forslund. Ja keskeltä yksin ja jälleen! Jama Myllyksen hanska heilahtaa. Tuomas Forslundin paha laukaus, mutta Myllys torjuu. 19 sekuntia. Tässä tulee tämä paikka, jossa Schödin laukoo. Ja näette, kuinka Hannu Virta meinaa olla siinä epäonninen suomalaispelaaja. Ja siinä sitten tilanne, jossa näette, kuinka lähellä maalin syntyminen oli. Tosin oli siitä kyllä aika pitkä matka viivalle vielä. Ja viivan yli vielä pidempi matka. Ruotsi voittaa aloituksen jälleen. Ja Myllys torjuu. Ja nyt on hirmuinen hässäkkä maalin edessä. Ja suomalaispelaajat potkivat kiekkoa. Ja ruotsalaispelaajat taistelevat ja kaivavat siellä. Mutta Suomi kestää. Ja kyllä on miekkailua. Ja Suomi kesti. Rangaistus on loppu. Yli 10 minuuttia on pelattu. Suomi on täysilukuinen. Jonsson. Ruotsalais. Hyökkäys, siellä oli tilanne kuin Sergelin torilla parhaimmillaan markkina-aikaan ja Ruotsi tulee uudelleen ja Suomi joutuu nyt vain purkukiekkoja heittämään. Eklund, Koivun ketju Suomelta jäälle. Nyt peukut pystyyn, että vihdoinkin saataisiin nämä rangaistukset loppumaan. Strömberg sitoo Bergqvistiä. Ja väkisin tulee sieltä Alfredsson esiin. Strömberg, Bergqvist, Koivu taklaa hänet taitavasti irti kiekosta. Mutta ylös ei päästä millään, Hämäläinen. Tavoittelee Ville Peltosta ja Berglundin ketju painaa päälle. Koivu. Ja nyt tilanne vähän rauhoittuu, kun Saku pääsee kiertämään maalin takaa.
Lehtinen, eikä vieläkään keskialueelle, vaan Ragnarsson on vastassa. Kunnes nyt sitten tulee Saku Koivun pystysyöttö Ville Peltoselle. Rulin vastassa. Rulin, rohkea poikittaissyöttö. Hyvä Sakun katko ja pahasti siinä vetää poikittaisella Alfredsson hänen päälleen. Lehtistä pidetään mailasta kiinni, Ragnarsson ja sieltä Lehtinen esiin. Hyvä Jere, hienoa taistelua. Ruotsille tulossa rangaistus, kun Koivu yrittää omaa ratkaisua. Ja siinä se tulee. 31-32. Jere pusertaa. Ei mikään leijonan pentu, vaan todellinen leijona ja ruotsalaispelaaja Markus Ragnarssonin. Keinot loppuvat ja rangaistus tulee. Koukkaamisesta 2 minuuttia. Siinä näette tilanteen. Suomen ensimmäinen ylivoima ottelun toisessa erässä. Ja Ruotsin 3. 2 minuutin rangaistus ottelussa. Jälleen sekaketju, eli tämä erikoisketju. Ei se mikään sekaketju ole, vaan kunnon ketju. Ojanen, Keskinen, Nieminen, Jutila ja Strömberg. 11.32, ottelu toista erää pelattu ja Suomen johto 1-0. Suomi ei ole käytännössä toisessa erässä peliään saanut missään vaiheessa käyntiin. Nyt olisi korkea aika. Nieminen aloittamaan ja Nieminen voittaa aloituksen. Jutila ja nyt on Strömbergillä paikka. Strömberg vetää. Stilman heittäytyy. Strömberg, Jutila ja Juti vetää matalana ja siinä saa Keskinen kiekon ja Suomen ylivoima lähtee käyntiin. Nieminen menettää maalin takana. Anteeksi, se on Janne Ojanen, joka menettää. Strömberg eikä onnistu katkaisemaan. Siinä vähän pehmeästi ehkä Janne pelasi tilanteen. Jutin kimpussa nopeasti Mikael Johansson. Ja Kurri Ilma kertoo aitiossa, että hänkin katselee, mitä pojat pystyvät siellä tekemään. 1.5 minuuttia mennyt. Aika rohkea nousu, jonka Sjödin katkaisee. Onneksi siinä Sjödin ei malttanut syöttää, nimittäin ruotsalaispelaaja kyttäsi keskialueella. Suomi vaihtaa uusia ylivoimapelaajia. Jäällä Ruotsi vaihtoo alivoimapelaajat. Nieminen. Ja nousee ylös. Poikittaissyöttö hyvin tulee. Ja siinä on paikka. Pienestä kulmasta veto Östlund. Torjuu, siellä on Keskinen edelleenkin. Ja Ojanen, mutta Jutilan pariksi on tullut puolustukseen Kiprusov. Ojanen. Jutila. Ja Juti ottaa löysät pois. Ojanen, nyt ollaan pienessä tilassa. Nieminen heittäytyy eikä mahda mitään. 50 sekuntia kohta rangaistusta enää jäljellä. Forslund menee Kiprusovin perään. Virta. Ja Eglund on siinä karvaamassa. Suomi on vaihtanut Koivun ketjun jäälle. Sakun poikittaisi syötti, jolla hän haki sieltä Jere Lehtistä katkaistaan. Ja nyt Suomen ylivoima ei ole kyllä ottanut oikein minkäänlaista purjetta. Mutta vielä on mahdollisuuksia. Lehtinen, Peltonen, syöttö Sakulle, mutta Saku ei ollut keskellä paikalla. Ja Ruotsi pelaa nyt vahvaa alivoimaa. Kiprusov. Mutta Lindström luottaa, niin kuin pitääkin tähän ketjuun. Lehtinen, siitäkö saadaan vielä kuvio kuntoon. Lehtinen vierittää maalin taakse Koivulle, Koivuviivalle, mutta ei onnistu syötössään, vaan siihen pääsee Stilman väliin. Ruotsi vastahyökkäys Sjödin. Ja Ruotsi kesti tämän alivoiman. Ruotsi täysilukuinen ja samantien Helminen on jo kentällä. Suomi vaihtaa. Ville Peltonen, Sjödin pysäyttää hänet. Alfredsson keskellä 2-syöttö. Jälleen vaarallisesti ruotsalaishyökkäjä Daniel Alfredsson kyttäsi pystysyöttöä, mutta 2-syöttö. Siinä juuri 24. Daniel Alfredsson. 3+4 hänen tehopörssinsä tässä M-turnauksessa. Helminen ja Berglund olivat aloituksessa, vaikka siinä Jonas Bergqvistia näytettiinkin. Hänellä on kiekko. Hämäläinen. Niinimaa. Niinimaa uudelleen. Ruotsi on selvästi karvauspeliä nyt koventanut. Suomella on vaikeuksia. Ylönen. Ja siinä tulee Helminen. 1-1 vastaan tilanne. Rulin on puolustuksessa. Helminen kiertää. Odottaa toista aaltoa. Jotain ei tule, koska Suomen puolustajilla juuri on vaihto kesken. Tavallaan pikkaisen väärään aikaan. Helminen sitoo vahvasti ruotsalaispelaajan. Ja siihen pääsee Kapanen. Ja laukauksia. Kapanen vetää päin ruliinia. Alfredsson. Hänen syöttönsä rohkeasti viivalle, jossa Nummelin on katkaisemassa. Jutila. Kohta 15 minuuttia pelattu. Alfredsson vastaa Jutila.
työntää kiekon päätyyn Helmiselle. Helminen on pelannut jälleen vahvaa peliä sekä puolustuksessa että hyökkäyksessä. Tuomas Jonsson, vähän hätäinen ratkaisu häneltä. Ja suomalaispelaajat ovat pienissä vaikeuksissa. Hansson jättää Berglundille. Ja vaarallisesti Tuomas Jonsson nousee, mutta häneltä kiekko viedään. Ai ai, sentään kun oli ruma taklaus. Siinä ajetaan suomalaispelaaja täysillä päin laitaa, mutta nyt Bibo ei anna rangaistusta. Husko ja hieno katko Suomelta. Summanen saa kiekon. Siinä erittäin rumasti Raimo Helmistä taklattiin ja Raipe menee vaihtoon saman tien. Husko taistelee Marko Palon kanssa. Virta ja syöttö menee kuin meneekin Summaselle. Ja nyt tässä on kauhea sohimisen makua puolin ja toisin. Virta ja sitoo miehen laitaa. Sieltä ei Husko tule, ei millään. 15.30 kohta pelattu ja Suomi lyö kiekon keskellä. Jonssonin päälle ajaa siinä Summanen. Ja voimaa peliin Leijonat. Nieminen vääntää yhdessä Huuskon kanssa. Ja Summanen survoo miestä laitaan. Siellä vain kruunut lentelevät, kun Summanen on laidassa Niemisen kanssa ja Husko ottaa kiekon. Palo yrittää karvata Stillman. Ja kyllä tässä on finaalimeininkiä, vaikka tietysti pelillisesti tämä nyt ei ole ollut ihan ehkä toisessa erässä kaunista katsottavaa, mutta taistelua on ollut sitäkin enemmän. Kiprusov. Ja pystyy paloa hän tavoittelee. Keskinen on jo tullut kentälle, Suomella siis vaihto kesken. Lehterä ja Mikael Johansson taklaa häntä ja kaatuu sinne. Andreas Johansson, Lehterä ja kiekko jälleen keskialueelle. Ei kumpikaan puolustus kyllä mitään riskejä ota siellä. Läiskitään kiekko takaisin sen kuin ennätetään. Strömberg. Hurja meininki Lubenissa on tällä hetkellä, kun Strömberg pelaa pystyyn. Ja siinä on Lehterän paikka, miksi et lauo, vaan yritti vielä syöttää namua Törmäselle. Lehterä saunelee kiekon Keskinen ja nyt on vuorostaan Keskisen ketjulla hyvännäköinen ote. Keskinen hakee paikkaa, Lehterä ottaa miehen irti. Keskinen pujottelee yhdellä kädellä maalin eteen, mutta siitä ei laukaisupaikkaa synny. Kunnes puolustuksen Jutila tulee apuun ja keskialueella kiekko Öskuk. Ja Jutila on jo siellä pitämässä kiinni Mikael Johanssonista. Ja siinä ajaa Johansson itse päälle ja sen jälkeen Niinimaa taistelee. Niinimaa kaadetaan ja Niinimaa kaataa siinä mennessään Johanssonin ja puolustuksessa Ruliinille tulee vetopaikka. Paha laukaus maskista Öskuk, mutta siinä on jälleen Antti Törmänen pelastamassa ja vetää pitkän kiekon. Ja ei muuta kuin puhelimet kilisemään, Leijonapörssi on jälleen kunnossa. Antakaa sitä kautta myöskin Leijonille tukea. 17.10 ottelun toista erää pelattu. Tässä näette tämän paikan, joka rakennetaan. Siinä on Lehterällä aivan vapaa paikka. Ja kyllähän siinä Terolla hieno ajatus oli nimittäin. Siinä oli Törmänen avoimessa paikassa. Tyhjään maalin olisi päässyt vetämään, mutta ruotsalaispakki heittäytyy. Eklund aloituksessa ja vastassa oli Koivu. Ruliin. Ja Ruliin vaarallisesti nousee, jälleen Myllys katkaisee ja torjuu. Ville Peltonen taistelee Ruliinin kanssa. Edelleenkin toista erää leimannut se, että Suomen peli ei ole ollut tuomissaan. Vaan Ruotsi on kovalla tahdolla ja voimalla tullut peliin. Siellä vedetään suomalaispelaajalta jälleen jalat alta. Kovaa laita taistelua. Lehtinen hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää! Nyt saa jo vähän venyttää lauseita. 2-0! 37-39. Tuomas Östlund Ruotsin maalissa antautuu toisen kerran. Ville Peltonen tekee toisen maalin. Näin siinä monta kertaa käy. Ruotsi on hallinnut ja Peltonen yllättää kaukalaukauksella Tuomas Östlundin. Ja Ruotsin maalivahti, jota pidettiin ennen ottelua paikallisissa lehdissä parempana kuin Jarmo Myllystä, on nyt joutunut 2 kertaa antautumaan. Ville Peltosen toinen maali. Jere Lehtinen syöttäjänä 2-0 Suomelle ja loistavaan paikkaan. Toisen erän loppupuoliskolle Suomi on taistellut hienosti. Rangaistukset tässä erässä se on kestänyt. Se on kestänyt vaikeudet, mutta vielä on erää jäljellä. Vielä on yksi erä kokonaan jäljellä. Mutta Leijonilla on meno päällä. Kiprusova puolustukseen. Ja pystyy keskellä Helmiselle. Helminen Kapaselle paitsio.
Villen kaksi maalia tässä ottelussa tietävät sitä, että Villen tehot nousevat jo 5 maaliin ja 4 syöttöpinnaan. Hän on siis noussut Sakun kanssa 9 tehopisteeseen. Siinä vielä Lehtisen hyvä poikittaissyöttö. Ja Villen kova laukaus. Kyllä siellä isä Esa Peltonen, joka on maaotteluiden parhaiden pistemiesten kakkosena, 142 tehopisteellä katselee jälkikasvunsa peliä. 21-vuotias Ville Peltonen on ollut Suomen sankari näissä kahdessa erässä. Marko Palo painaa perään. Ruotsi on toista erää hallinnut. Suomi johtaa kuitenkin tätäkin erää 1-0. Krister Olsson. Ja nyt hän yrittää nousta koko kentän läpi ja siellä on Nummelin vastassa. Ja Suomi aivan oikein nyt pelaa. Ei yhtään leikota omalla alueella, vaan kiekko keskialueelle. Tuomas Jonsson, joka tänään antoi lehdessä haastattelun, että olisi mukava ottaa jälleen yksi arvokisamitali lisää. Hänellä on 2 Stanley Cupia, olympiavoitto, maailmanmestaruus. Mutta leijonat ovat tänään sitä mieltä, että Jonssonin pojalle annetaan hoppeita kouraan. Uudet miehet jäällä, Kiprusov virta puolustukseen ja Marko Kiprusov ensi kaudella Montrealissa pelaava puolustaja työntää kiekkoa päätyyn, jossa keskisen ketju viilettää tällä hetkellä Roger Hansson, joka tässä erässä on siis tullut Jonas Jonssonin ketjuun. Tosi se on jälleen pelannut tosi vähän, koska Ruotsin ylivoimaa pelaavat käytännössä nämä 3 muuta ketjua. Ja yksityisyrittelijäisyyttä yrittää nyt vuorostaan Sjödin. Keskialueelle Hansson, Hansson vapaana ja siellä on jälleen. Se on kiva ottaa lätkät kiinni hanskaan. Roger Hansson, Malmöön pelaajakin, siellä katselee, että mitenkä tuon miehen taakse kiekkoja oikein pistetään. Ei ole vielä löytynyt Ruotsilta sitä keinoa. Jarmo Myllys on noussut näissä 3 viimeisessä pelissä sille tasolle, mikä hänelle kuuluukin. Elitserinen paras maalivahti Jarmo Myllys on pitänyt Suomea tietyllä tavalla myöskin pystyssä näinä vaikeina hetkinä, kun erää jäljellä kohta minuutti ja tarkasti nyt vain loppuun saakka, jotta tästä ei mitään takaiskuja tule. Pitkän kiekon jälkeen aloitus Suomen puolustusalueelle. Siinä siis Roger Hansson, Malmöön pelaaja, joka oli mukana myöskin Italiassa, teki silloin 3 maalia ja antoi 3 maalin johtanutta syöttöä. Oli Sundinin ja Forsbergin jälkeen heti paras ruotsalainen, kun Ruotsi voittaa aloituksen. Tuomas Jonsson ja Öskukin ketju on pantu pelaamaan tätä viimeistä minuuttia Ruotsilta. Ja se on aina vaaran paikka. Mutta keskialueella rauhallinen katko, Ville Peltonen ja taas poikittaa nyt Kiprusoville. Ja Kiprusov kiertää, mutta ei pääse lusikkopolta vetämään. Koivu ja rauhallisesti hän odotti siinä, eikä mennyt suoraan hätiköimään. Ja ihan oikein Suomi nyt pelaa. Ei enää turhia taklauksia, ei turhia virheitä, josta voi tulla jäähyjä. Strömberg nojaa siinä Mikael Johanssonin irti kiekosta. Olsson, Jonsson, Önskog, Strömberg perään. Ja näkee selvästi suomalaispelaista, että pikkaisen nyt pelätään näitä rangaistuksia. Strömbergkin, joka normaalisti antaa tuntea, että miltä tuntuu suomalainen pusu, niin nyt hän otti aika pehmeästi tilanteen. Suomi pääsee 2-2 vastaan. Ville Peltonen, Saku on takana. Saku, ja siinä on paikka! Ja sieltä se tulee! Ville Peltonen, 3-0! 39-56, Suomi johtaa 3-0, loistava hyökkäys ja Ruotsin puolustus pelataan kebab-kioskille ja siinä se on tämä tilanne. Ville Peltonen, Saku Koivu ja Strömberghän se sitten tietysti taitaa olla loppujen lopuksi. Ei, kyllä se Ville on, joka se maalin tekee. Ville siinä ehtii koskea vielä kiekkoon. Uskomaton temppu MM-finaalissa, Ville Peltosen kypärätemppu. Strömberg Koivu syöttäjiksi. Suomi on niitannut taululle 3-0. Ja vain 4 sekuntia erää oli jäljellä. 2 erää pelattu. Se oli puhdas kypärätemppu. 3 peräkkäistä maalia Ville Peltoselle.
ja ne syntyivät ajassa toisessa erässä. Kolmas erä. Suomi johtaa 3-0. Ja Kapanen, Helminen, Ylönen suomalaisketjuna ja Ruotsin aloitteena siellä oli Pärjärik Eglund, ja muutos on heti tehty. Tähän ketjuun toiseen laitaan on tullut numero 3 Erik Huusko, niin kuin tuli edellisessäkin pelissä, ja heti on Ruotsin paikka ja heti on tulossa jälleen suomalaisrangaistus. Eli pahasti tämä erä alkaa. Ainoastaan 18 sekuntia ehtii kulua ja mailasta kiinni pitämisestä suomalaisrangaistus. Tässä on nyt syytä pitää kyllä tiukasti pakarat penkissä vain. Suomen 3-0 on taululla, kun Timo Jutila lähtee rangaistusaitioon. Ja aivan tähän muutaman metrin päähän saapuu myöskin Ruotsin kuningaspari seuraamaan tätä ottelua. Jutila toisen kerran tässä ottelussa rangaistusaitiossa. Ja nyt on tämän ottelun yksi tärkeimpiä Suomen alivoimia. Jos tämä kestetään, niin silloin tilanne näyttää vähän valoisammalta taas, mutta Jonsson heti maalin eteen. Ja siinä on Lehtisellä paikka purkaa ja Lehtinen onnistuu ja Koivu ja häntä koukkii Forslund keskialueella. Saku saa pitkään pelattua tilanteessa niin, että Ruotsi joutuu hakemaan uutta vauhtia. Pääreidin Keglundin ketju on jäällä ja siellä laidoilla pelaavat nyt Forslund. Ja toisessa laidassa siis on Huusko. Krister Olsson kohti myllystä menee Forslundille. Rangaistusta puoli minuuttia jo kulunut ja Suomi taistelee. Siinä heittäytyi suomalaispelaista Petteri Nummeliin kiekon eteen ja Ruotsi hakee uudelleen vauhtia. Tuomas Jonsson. Ruotsi vaihtaa uusia pelaajia jäälle. Charles Berglundin ketju jäällä ja Suomelta on Keskinen tullut kentälle jo toisena hyökkäjänä. Siellä on Antti Törmänen. Hämäläinen on tullut puolustukseen. Keskinen yrittää karvata siinä Bergqvistiä. Stillman ja rauhallisesti Berglundille. Jonas Bergqvist ja sitten Tommy Sjödin. Ja Ruotsin ylivoima käynnissä. Maalin taakse Sjödinille. Nyt Sjödin peruuttaa sitten omalle paikalleen. Stillman vetää päin suomalaispelaajaa. Törmänen on päästä siinä karkuun. Stillman paikkaa itse tilanteen. Rangaistusta vielä reilu 40 sekuntia jäljellä. Ja Myllys torjuu. Yksi 32 erää pelattu. Jonas Bergqvist, Leksansin pelaaja, jolla on maailmanmestaruus ja on olympiavoitto. On 52 tehtyä maalia, 40 maaliin johtanutta syöttöä. Ja siinä näkyy juuri myöskin sitten pääministeri Paavo Lipponen, joka on tullut Ruotsin kuningasparin viereen seuraamaan tätä ottelua. Mika Nieminen aloittamassa, mutta Suomi on omalla alueellaan ja sieltä lähtee virran purku ja sieltä se heilahtaa ruoska niin, että vauhtia on Ruotsin jälleen haettava. Stillman ja Sjödin ruotsalaispuolustuksessa saavat nyt paljon peliaikaa ja Sjödin varsinkin sen takia, että hänellä on kyllä selvästi paras laukaus ruotsalaisista. Pystysyöttö ja Nieminen Summanen suomalaispelaista pelaamassa alivoimaa. Vajaa puoli minuuttia on enää kestettävää ja kyllä tämä nyt on mennyt aika hyvän näköisesti. Ruotsi ei ole päässyt yli siniviivan. Sjödin, Alfredsson, eihän sieltä voi tulla. Summanen yrittää pysäyttää, Nieminen siinä onnistuukin ja Summanen ronkkaa Ruotsin päätyyn. Se on siinä! Vajaa 10 sekuntia enää jäljellä rangaistusta ja Suomi on kestänyt, mutta Ruotsi tulee jälleen. Ja Strömberg pysäyttää, Hämäläinen, Kapanen. Ja siitä päästään jopa hyökkäykseen kahdella yhtä vastaan. Hämäläinen mukana hyökkäyksessä, Erik Hämäläinen! Ja siinä olisi ollut Eepillä ratkaisu tehdä Suomelle jopa 4-0 tilanne. Mutta ei onnistu vielä tämä ensi kaudella Ruotsissa pelaava pakki avaamaan pistetiljään. Mutta Hämäläisen plus-miinus-tilasto osoittaa +9. Se on Suomen joukkueesta uskomattoman korkea määrä. Kapasen loistosyöttö ja Hämäläisen hyvä laukaus Östlundin torjunta. Koivu aloittamaan. Ja nyt katsotaan sitten, mitä Ruotsi on tehnyt. Öskuuk on kentällä, eli kolmella ketjulla Ruotsi ainakin pelaa. Siinä oli nopeasti heti Sakun paikka. Öskuuk yrittää ottaa Sakua
mutta se on kyllä tosi vaikea tehtävä ja Koivu pyörittää sinne puolustuksen keskustaan. Losikka puolelta laukaus, saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on 4-0 ja joko nyt taittuu selkäranka. 42-52. Thomas Östlund neljännen kerran antautuu tässä pelissä. Siellä vedetään jo valssia katsomossa. Ja Timo Jutila kahden jäähyn jälkeen pamauttaa viidennen maalinsa tässä turnauksessa. Se on siinä! 4-0. Ja jos käytetään tätä kulunutta sanontaa, mikä on täällä MM-kisoissa jo tullut Yleisradionkin joukkueelle tutuksi. Se on siinä! Saku ja Ville syöttäjäksi. Ja Villehän alkaa tässä nousta kohti pistepörssin kärkeä. Hänelle tässä ottelussa jo 3+1. Eli hän on noussut jo 11 tehopisteeseen, kun Kanadan Andrew McKim on 13 tehopisteellä pistepörssin kärjessä. 17 minuuttia vajaa tehokasta peliaikaa jäljellä. Ja nyt sitten katsotaan ja mitataan se, että löytyykö ruotsalaisista vielä puhtia nousta taistelemaan MM-finaalissa voitosta. Vai jatkaako leijonamiehistö sitä samaa vauhtia? Lehterä jättää keskiselle. Keskinen ja suorastaan näytös tyyliin maalin eteen, jossa on Lehterä ohjaamassa. Ja Ruotsilla tuntuu nyt siltä, että alkavat palkeet olla aika tyhjät. Suomella vaihto kesken, mutta Hämäläinen on jo puolustuksessa. Hämäläinen ottaa tarkasti, Forslund vetää. Ja missähän se kiekko mahtaa olla? Jamo Myllyksen hanskan alta se löytyy. 3.42 pelattu. Thomas Forslund, Ruotsin maalikunkku, ei ole onnistunut. Timo Jutila on onnistunut tekemään yhden maalin. Noin, siinä vähän jutisaa. Aivan ansaittuja halauksia. Joukkueen kapteeni, taistelun ruumiillistuma, 31-vuotias tapparapakki Kunne Bergqvist. Ja suomalaispuolustuksessa rauhallinen purku ja keskialueelle Summaselle. Stillman, Sjödin, pystyyn, vaarallisesti jälleen Jonas Bergqvist. Oi! Ja siinä tulee nyt sitten Myllykselle virhe. Jonas Bergqvist tekee maalin. 43-58. Ensimmäinen Myllyksen virhe. Jonas Bergqvistin laukaus menee maaliin. Se on muuten Bergqvistin ensimmäinen piste tässä turnauksessa. Nyt ei saa herpaantua missään vaiheessa. Alkavat muuten Moskovan ja Suomen kisojen muistot hiipiä mieleen. 4-1. Nummeliin. Suomi on vaihtanut uudet pelaajat jäällä. Helmisen ketju on jäällä. Ja Ruotsi on siirtynyt 3 ketjun käyttöön. Se ei ollut yhtään uutta. Ylönen Önskukille. Ja Stillman Sjödin näyttävät nyt urakoivan ruotsalaispuolustuksessa. Pystyy Stillman ja pitkä kiekko. Ja siinä yrittää Stefan Öskuk selvittää linjatuomarille, että se ei ollut pitkä kiekko. Siinä Bergqvistin laukaus, se kimpoaa kyllä suomalaispelaajan mailasta, mutta siitä huolimatta se kimpoaa myöskin Jamon hanskasta. Helminen Önskuk. Ruotsi siis 3 ketjulla pelaa, Suomi jatkaa 4 ketjulla. Jotta vauhti säilyisi, Virta. Siinä on Helminen pidettynä maalinnassa niin hyvin, että Kapanen tulee rännistä vastaan Sjödiniä. Ja Kapanen vahvasti taistelee, vaikka Sjödin on kova luu myöskin. Keskialueella Andreas Johansson, Mikael Johansson, hyvä katko. Ja Önskog maalin taakse, Mikael Johansson, Andreas Johansson. Ai, kun suomalaisille on tulossa jälleen rangaistus. Ruotsi ottaa 6. kenttäpelaajan jäälle, kun Stillman hakee kiekkoa. Bibon käsi on pystyssä, siirretty rangaistuksen merkiksi ja Suomi on ahdingossa nyt ja Gloopen on valloillaan.
4-1 on tilanne Suomelle, mutta Ruotsi on niin vaarallinen näissä tilanteissa. Ja nyt se rangaistus tulee 45-04 poikittaisesta mailasta. Janne Niinimaa. Ensikertalainen MM-kisoissa. Janne lisäksi Sulander, Nummelin, Törmänen, Ylönen ovat niitä pelaajia, joilla ei ole minkäännäköistä arvokisamitalia. Suomen toinen alivoima tässä erässä. Pelottavalta se alkaa tuntua. Tähän mennessä ne on kaikki onnistuttu hoitamaan. 2 minuuttia pitäisi tuskaa jälleen kestää. Ja Ville Peltonen onnistuu katkaisussaan. Siellä on Sakun mailakin jo. Onneksi hän ehtii sen nopeasti hakea, koska Tuomas Jonsson peruuttelee omalle alueelleen. Pääreidi Keeklund. Koko kentän läpi yksin. Mutta viime hetkellä Hämäläisen pitkät kädet ennättävät katkaisemaan. Ja Hämäläinen taistelee yhdessä. Siinä pidettiin selvästi jälleen Strömbergin mailasta kiinni. Hämäläinen taistelee. Koko Suomen joukkue taistelee. Pääreidi Keeklund vastaan Hämäläinen. Ville Peltonen. Hämäläinen. Ja rännin kautta. Ja siellä Christer Olsson töpeksii siniviivalla. Ja rangaistusta yli 1,5 minuuttia jo kulunut. Suomi saa vaihdettua uusia alivoimapelaajia jäälle. Siihen pääsee Strömbergin väliin. Ei onnistu kunnolla katkaisemaan. Nyt olisi vasta iskun paikka jopa iskeä siitä, mutta Suomi tekee aivan oikein. Eikä lähde yltiöpäisiin hyökkäyksiin. Pelataan mieluummin rauhallisesti niin, että omassa päässä ei soi. Törmänen on tullut jo kentälle. Ruotsi vaihtaa Öskokin ketjua kentälle. Christer Olsson. Ja laukoo. Päätyyn. Ehtiikö Myllys siihen? Ei ehdi, vaan suomalaispuolustuksessa Hannu Virta on katkaisemassa. Andreas Johansson. Jälleen ruotsalaispelaaja kaatuu, mutta näistä nyt ei voi tulla rangaistuksia. Andreas Johansson, Mikael Johansson samassa kulmassa. Ja suomalaiset heittäytyvät ja taistelevat. Siinä keskinen heittäytyy kiekon perään. Vanha Ylöjärven pesäpalloilija näyttää, että sekin homma onnistuu vielä, kun reilu 1,5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Nyt ei ole hätää, kun on suma. Mutta Ruotsi löytää sieltä kiekon, kunnes Kiprusov ja Vuoren varma katko. Ja Törmänen perään, mutta Törmänen menee vaihtoon ja Palo ja Nieminen tulevat hyökkääjiksi sinne. Kohta 7 minuuttia ottelun 3. erää pelattu. Tuskaisia ahdistavia hetkiä Suomen kannalta, kun Ruotsi painaa ylivoimaa. Tulee jälleen vyörymällä. Andreas Johansson ja maalin eteen väkisin ja siinä on Öskuk vapaana, mutta Suomen pelaajat onnistuvat purkamaan jälleen Stilmanilta loistokatkoon. Sitten Sjödin, heittäytykää pojat! Ja suomalaisrangaistus on tulossa. Petteri Nummelin rangaistusaitioon. Ja nyt 2 sekuntia 5-3 vastaan ja sitten jälleen alivoimaa. Sjödin harhauttaa Nummelinin. Voi murheiden alho, kampituksesta 47-03. Kyllä Suomen peli on ollut tuskaa näiden hirvittävien rangaistusmäärien kanssa. 8. 2 minuutin rangaistus tässä ottelussa jo. Elintärkeä suomalaisaloitus, kun Petteri Nummelin menee rangaistusaitioon. 22-vuotias viulusoittaja katolla osa 2. Ensikertalainen MM-kisoissa ja kyllä on Petterilläkin tuskan paikat. Suomella on 4 pelaajaa, mutta vasta 4 pelaajaa. Ylönen ja Helminen ovat hyökkäissä siellä Niinimaa jääpuolustuksen Jutilan kanssa. Ja Ruotsilla Charles Berglundin ketju yrittävässä ylivoimaa. Jutila katkaisee ja sitten Helminen ja varma purku. Kello kertoo armottomasti sen ajan, mikä kuluu peliaikaa, mikä kuluu rangaistusaikaa. Ja se rangaistusaika tietysti on tässä nyt se kaikkein tärkein aika. Charles Berglund rännin kautta toiselle puolelle. Siinä annetaan kiekko mennä pakille saakka. Daniel Alfredsson taistelee maalin takana. Sitten Charles Berglund. Virta! Ai sentään kyllä. Virta nyt kaataa niin selvästi ruotsalaispelaajan. Mutta meidän onneksemme Sylvain Vibeau armahtaa meidät tällä kertaa. Se oli selvä rangaistuksen paikka. Olsson. Jonsson pystyyn. Bergqvist ja hänet Törmänen sitoo. Kyllä Suomi on nyt joutunut hirvittävällä paineella pelaamaan tätä hommaa. Vajaa minuutti rangaistusta vielä jäljellä. Bergqvist paalin kulmalla. Charles Berglund. Stillman. Sjödin. Myllys. Ja taistelkaa pojat. Taistelkaa. Oli jo lähellä Ruotsin toinen maali, mutta ei se tullut sieltä. Myllys kesti ja omat pelaajat auttoivat sitten maalin edessä.
kyllä tässä finaalin riittää sykettä ainakin ihan riittämiin. Ja jos ei tässä ole jo dramatiikkaa tarpeeksi, niin joo, ihme. Vajaa puoli minuuttia rangaistusta jäljellä ja suomalaiset purkavat. Onnistuuko meillä kahdeksannen rangaistuksen pelaaminen Sjödin Forslundille? Jutila on siellä taistellut pitkään ja pitkiä vaihtoja. Nieminen, mutta ei, Hyysko ottaa kiekon. Stilman näyttää, että tänne päin syöttöä. Suomi kohta täysilukuinen, mutta Stilman hakee vielä Sjödinia. Väärälle puolelle menee. Siinä on paikka ja siinä on paikka, mutta Eglund ei pysty vetämään. Suomi täysilukuinen. Rauhassa nyt vain oma peli kuntoon. Forslund. Eklund vanhanaikaista yrittää. Forslund vetää hotia. Eklund rakentaa paraatipaikan Forslundille, mutta hän epäonnistuu jälleen. Sitten Jutila maalin edessä lyökää. Nyt se kiekko jo pois sieltä. Ja Jutila ronkkaa korkealle. 9-23 finaalin kolmatta erää pelattu. Suomi kesti. 4-1 Suomen johto. Stilman, Sjödin ja katsokaa mikä paikka. Sieltä tulee Antti Törmänen ja on pelastava enkeli. Kyllä Suomen leijonat nyt taistelevat. Siellä joka mies heittäytyy kiekon perään ja eteen. Helmisen ketju jäällä, Virta. Nyt vain omaa hyökkäyspeliä vain rohkeasti käyntiin, jotta Ruotsi ei pääse painamaan päälle. Asemiin ei pidä jäädä, vaan taistelua pitää jatkaa. Andreas Johansson. Helminen vahvasti kahvaa häntä. Kapanen ja Ylönen ovat kaikki samassa kulmauksessa. Virta katkaisee maalin edessä ja siitä selvitään. Helminen rauhallisesti Ylöselle pystyyn. Öskuu katkaisemassa. Menettää hetkeksi kiekon ja Ruotsi peluuttaa nyt samoja ketjuja ihan jatkuvasti. Ruotsalaishyökkäys jälleen. Sen verran vain pois edestä, että Myllys näkee, mistä laukaukset tulevat. Mikael Johansson menettää Ville Peltoselle kiekon. Ja Peltonen vierittää toiseen reunaan, jossa on Jere Lehtinen. Ja Jere lyö sen keskialueelle. Koivu painaa perään. Ragnarsson. Ragnarsson pystyy ja vahva katko ja nopea avaus. Saku on mukana hyökkäyksessä. Siitäkö tulee? Koivu liruttaa, mutta liruttaa ohi maali. Siinä oli lähellä, ettei Suomi tehnyt viidettä maalia. Joka tapauksessa hyvä kovio ja Saku jatkaa ja vyöryttää. Nyt on Suomella hyvä ote jälleen pelistä. Ruotsin päässä pitää pelin pysyäkin, jotta meillä ei tässä minkäännäköistä hämminkiä synny. Krister Olsson on tullut puolustukseen Jonssonin kanssa. Ruotsi vaihtaa, Suomi vaihtaa. Keskisen ketju jäällä. Keskinen, Törmänen. Peltonen siellä vielä on. Ja nyt sinne tulee Lehterä. Tämä ketju on pelannut vahvaa peliä myöskin. Ruotsilla on paine. Hämäläinen ottaa maalin edestä, kun samaan aikaan ruotsalaispelaista Charles Berglund taistelee Alfredsonin kanssa. Mutta Erik Hämäläinen nousee vahvasti. Suomalaispelaajaa pidetään aika pitkään kiinni. Esa Keskinen oli siinä Berglundin kanssa taistelemassa. Kestäkää, kestäkää vielä. Vajaa 9 minuuttia jäljellä. 4-1 Suomi johtaa. Ja pitkä kiekko. Ja tässä Suomen paikka. Sakulle pelataan loistava tilanne Lehtisen toimesta. Nyt Östlund pysyy maalissaan ja ulottuvana hyvänä pelaajana pystyy tilanteen estämään. Summanen, Nieminen, Palo, Kiprusov, Virta puolustuksessa. Summanen. Palo tulee rännistä vastaan. Ruotsilla on kentällä ykkösketju, jossa siis Andreas Dackelin paikan on ottanut numero 3 Erik Hyysko. Ruotsi on siirtynyt kolmeen ketjuun. Sjödin, rohkea syöttö poikittain, menee omalle pelaajalle. Eklund, vaarallinen keskushyökkääjä. Stilman ja Sumaan edessä. Siinä vedetään Summasta vähän poikittain. Summanen saa pystyy, 2-1 tilanne. Summanen ja Palo. Mikä on Ramin ratkaisu? Ei tarvitse ratkaista, se on paitsio. Kyllä siellä Suomenkin vaihtopenkillä vieterit ovat takapuolen alla tällä hetkellä. Niin paljon siellä miehet hyppivät. Siitä tämä paitsi on vihellys. Ja nyt kun taikalaset on niin vahvasti päässä, niin ottakaa vain siellä kotona kantaa näihin paitsioihin ja muihin. Ja lähdetään siitä, mistä peli jatkuu. Eli se jatkuu Ruotsin puolustus siniviivan tuntumasta.
Kapanen, Helminen, Ylönen. Niinimaa, Jutila. Ja aloittamassa Pelle Eklund ruotsalaispelaajista. Rauhallinen avaus jälleen Ylöselle. Ylöstä ottaa Christer Olsson. Husko. Husko kaatuu siinä Forslund. Ja nyt nousee Christer Olsson, joka on myös hyvä laukoja. Ja laukoo, mutta nyt ei enää toista kertaa sitä virhettä tehdä, mikä Myllykselle tuli. Ylönen ja nopea avaus keskialueelle Helmiselle. Helminen on vahva, hyvä kiekon suojaaja. Ja Forslund sitoo häntä. Mutta Helminen pitää kiekon itsellään ja pelaa tilanteen, jossa on paikka Strömbergillä, mutta syöttö vähän epäonnistuu. Ja näin joudutaan vauhtia hakemaan uudelleen. Mutta vajaa 8 minuuttia tehokasta peliaikaa jäljellä. Koivun ketju jäälle ja Niinimaa antaa Suomelle aikaa. Ruotsi yllättävän passiivisesti pelaa tässä tilanteessa, kun luulisi, että miehet tulevat sieltä päälle täydellä höyryllä. Saku Koivu, tämän turnauksen ylivoimaisesti paras hyökkääjä, näyttää siinä parhaita taitojaan. Kiekko yli reunuksen. Andreas Johansson on ollut ruotsalaisten sankari tässä turnauksessa. Mutta se sankaruus ei tällä hetkellä toimi, se tiedetään. 4-1 taululla Suomelle. Koivu aloituksessa, Öskukin ketju Ruotsilta jäällä. Ja Suomi on vaihtanut myöskin Nummelinin puolustukseen. Nyt kimpoaa sitten Östlundilla jo pahasti, eikä hän näe yhtään missä kiekko on. Se oli hyvä suomalaislaukaus Strömbergiltä. Schödi käy hakemassa siellä mailaansa sillä aikaa, kun Stillman virittelee ruotsalaishyökkäystä maalin takana. Ja siitä se lähtee. Jälleen yrittää Andreas Johansson yksin tulla. Ja kyllähän sieltä tuleekin. Jättää Mikael Johanssonille. Tämä Öskukille maalin eteen. Nummelin rauhallinen katko ja kiekko keskialueelle. Juuri näin se pitää sujuakin. Stillman. Schödin, Suomella vaihto kesken, Virta, Lehterä, Virta ja kovaa vääntöä. Ja Virta ottaa kiekon itselleen, vie yli viivan, ettei tule pitkää ja Keskinen nostaa päätyyn. Törmänen perään yhdessä Jonas Bergqvistin kanssa. Schödin, Lehterä ja kovasti Suomi karvaa Ruotsin alueella. Jälleen pystysyöttö Schödiniltä, Berglund on täysin vapaana, kiekko Alfredssonille. Berglund menee maalille, Alfredsson saa aika pitkään nyt pelata ja kiekko pomppii ja pomppii Myllyksen hanskan alle. Suomalaispakit pelaavat ruotsalaispelaajat irti ja jättävät Jamolle loput ja hän hoitaa tilanteen. 13.40, ottelun kolmatta erää pelattu. Siinä ruotsalaispaikka. Nämä ovat inhottavia tilanteita maalivahdille, kun kiekko hyppii siellä omien pelaajien luistimissa. 4-0 Jutila, 42-52, 4-1 Bergqvist, 43-58, siinä ottelun kolmannen erän maalit. Aloitusvoitto ruotsalaisille. Siinä yrittää Ruliin omaa ratkaisua. Niemiselle keskialueelle pelataan pienestä kulmasta ja Myllys peittää kulman. Summanen kiekko keskialueelle. Charles Berglund vääntää Mika Niemisen kanssa. Summanen tulee tilanteeseen myöskin. Ja siinä tulee Jonas Bergqvist jo kyynärpää edelläkin. Ja Kiprusov nostaa päätyyn. Koko ajan Suomi saa vaihdettua uusia vereksiä voimia kentällä, kun Tuomas Jusson pyörittää. Pelaa pystyyn Alfredssonille. Alfredsson vastaan Niinimaa. Ja kovasti suomalaiset taklaavat. Strömberg ottaa kiekon. Nosto, joka pysähtyy jälleen tällä kertaa Charles Berglundiin. Bergqvist ja Niinimaa taklaa. Marko Palo painaa perään Ruliin. Ruliin saa tuntea siinä palon taklauksen ja purkukiekko onnistuu. Kyllä Suomi on nyt ollut pahassa ahdingossa. Ruotsalaiset ovat painaneet päälle koko ajan. Kapanen yrittää katkaista ja Strömberg siinä onnistuu. Ja Suomi pääsee vastahyökkäykseen. Kapanen uudelleen. Siellä äänet kertovat siitä, että vaihtoaitio huutaa taistelua ja kyllä ei voi moittia taistelusta, päinvastoin. Siellä on muutamalla miehellä sellaisia mustelmia, että niitä voidaan pari päivää tässä pelkästään hoidella. Pelle Eklund pelaa Forslundille. Forslundin vielä laitaan Ylönen ja Nummelin ottaa kiekon. Schödin on rännissä vastassa. Pelaa tyhjät pois. Ja siellä ohjaa Forslund jälleen maalin edessä pikkaisen korkealla mailallakin. Nummelin pelastaa tilanteen yhdessä Myllyksen kanssa ja Nummelin uudelleen. Raimo Helmiselle tilanne tähän pelaa. Siellä on Husko. Schödin pystyyn ja yhtä maaliahan tässä nyt pelataan. Eklund ja Myllys kestää. 15.26 pelattu ja siellä on muuri nimeltä Jarmo Myllys nyt edessä.
suomalaisten ahdingon hetkinä. Pääredik Eklund, jolla on lähes 700 NHL-ottelua. Nykyisin Leksansissa pelaava hyökkääjä saa siinä paikan. Tässä kuitenkin tämä Schödinin tilanne ja kiekko kimpoaa tolppaan Forslundin ohjauksesta. Ja tässä sitten vuorostaan Eklundin paikka. Kerrankin onnettarat ovat myös Suomen puolella ottelussa olleet. Pari kertaa on kiekko käynyt kehikoissa, mutta ei ole mennyt maaliin. Ville Peltonen vaihdetaan aloitukseen ja Peltonen, Hämäläinen, Virta, Koivu, Lehtinen hyökkäyksessä mukana. Sakun laukaus ja Östlundin on pakko katkaista peli. 4.23 aikaa Suomen ensimmäiseen maailmanmestaruuteen. Suomi johtaa 4-1. Ville Peltonen yksi tämän iltapäivän ja illan suomalaissankareista kolmella maalilla. Koko Suomen joukkue on sankarillisesti, mestarillisesti taistellut Ruotsia vastaan. Jere Lehtinen aloituksessa. Ruotsilla 6 kultaa aikaisemmista kisoista, ei koskaan kotikisoista. Jere Lehtinen vääntää Sakulle maalin eteen ja Suomi näyttää nyt tällä hetkellä tekemään sitä, että vieläkään Ruotsi ei kotikisoistaan mestaruutta itselleen ota. Vaan se viedään karuun Pohjolaan. Karuille miehille ja Suomi vääntää. Peltonen taistelee siellä Koivun kanssa ja vyörytys on parhaimmillaan ja Ruotsin kannalta pahimmillaan. Peltonen, Schödin sitoo hänet ja kaataakin saman tien. Rangaistusta ei tule. Uudestaan Schödin, Ruotsin epätoivoisia purkuja keskialueelle. Virta katkaisemassa, Suomi vaihtaa keskisen ketjua jäälle. Stillman ja Schödin ovat käytännössä pelanneet koko kolmannen erän kahdestaan puolustuksessa. Ja nyt on Stillmanille tullut virhe. Kenelläkään suomalaispelaajasta siis ei ole näitä kaikkia arvokisamitalleja, joita 4 meillä on. 3 mitalimiehiä ovat Jukka Tammi, Jarmo Myllys, Eirik Hämäläinen, Timo Jutila, Janne Ojanen, Esa Keskinen, Raimo Helminen, Jere Lehtinen ja Mika Nieminen. 9 pelaajalla löytyy siis 3 arvokisamitalia. Ja siellä Jukka Tammi joukkueen kokeneena pelaajana. Hyvä, ettei ottanut Kurrea kädestä kiinni, että Kurre, älä Kurre hätäile, kyllä tämä hoidetaan. Kurt Lindström, joka on Suomen maajoukkueen peräsimässä yhdessä Hannu Aravirran kanssa tehnyt hienoa työtä, on nyt sitten varmasti itsekin elämänsä yhden suurimman hetken edessä, jos Suomi tämän ottelun voittaa. Mikäpä olisi ruotsalaisvalmentajalle parempaa kuin voittaa Klubenissa maailmanmestaruus Suomen joukkueen valmentajana. Keskinen aloituksessa kiekko Niinimaalle. Ja rauhallisesti Suomi pelaa. Keskialueella on ryhmittynyt 5 pelaajaa. Lähestulkoon varmistamaan Christer Olsson. Viimeiset epätoivoiset ruotsalaisyritykset lähtevät liikkeelle. Jotain Kurt Lundbergin täytyy kohta keksiä vielä, jos hän aikoo riskejä ottaa. Törmänen painaa perään. Jonsson ja Berglund ottaa kiekon. Ja sitten siellä vähän tökitään puolin ja toisin. Ja sieltä lähtevät Tuomas Jonsson ja Antti Törmänen rangaistusaitioon. Ruotsalaispakki Tuomas Jonsson Antti Törmäsen kanssa rangaistusaitioon. Jokohan Ruotsi ottaisi aikalisän. Paloja Nieminen suomalaispelaajista jäälle Nummeliin puolustukseen yhdessä Strömbergin kanssa. Antin ensimmäinen rangaistus tässä turnauksessa ja se tulee tästä tilanteesta, jossa hän vähän rusikoi Jonssonia ja päinvastoin Schödin. Yllättäen Schödin ja Stillman ruotsalaispuolustuksessa Eklund, Forslund keskellä vapaana, pystyyn pelataan ja Myllys lähtee rauhallisesti maalistaa katkaisemaan ja pelaa kiekon Strömbergille. Strömberg antaa keskialueelle ja Suomen 2-2 vastaan tilanne tulee. Marko Palo menee koko kentän läpi ja vedetään nurin, vedetään mailalla nurin. Bibo ei näköjään enää halua rangaistuksia nyt näissä tilanteissa antaa. Ja Mika Nieminen maalin takana. 2,5 minuuttia on aikaa. Ja nyt on pakko sanoa, Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Ei voi mitään. Ei ole Sundinia, ei ole Forsbergia enää auttamassa Ruotsia. Suomen leijonat ovat taistelleet hurjasti ja hirvittävästi Klubenissa. Ja se taistelu jatkuu vielä, kun Raimo Helminen ottaa kiekon. Forslund hänen peräänsä. Keskelle Ylöselle, joka on vapaana. 3 ruotsalaispelaajaa keskialueella. He eivät enää jaksa edes taistella. Ruotsi on lyöty! Ja suomalaisjuhlat alkavat kohta Klubenissa. Hämäläinen kiekon kanssa.
Vielä Helminen ohittaa siinä ruotsalaispelaajan Andreas Johansson. Ilmeistä näkee, että Ruotsi on lyöty. Mikael Johanssonin pystyyn. Jutila katkaisee jälleen. Kaksi viimeistä minuuttia ottelusta menossa. Andreas Johansson. Tuulettakaa suomalaiset. Nyt siinä on kerrankin tilaisuus. Suomalaisten heikko itsetunto on aina saanut poitiskelua, mutta nyt nostetaan sitä vaikka tällä tavalla. Kun Suomi ottaa ensimmäisen jääkiekon maailmanmestaruutensa ruliin, hänet pysäyttää Koivu. Kiprusov maalin takana. Loppu on enää pelkkää kosmetiikkaa. Sekunteja lasketaan, vajaa puolitoista minuuttia aikaa. Kahden MM-hopean jatkeeksi Suomi ottaa MM-kultaa Ruotsissa. 2. kertaa Ruotsissa järjestetään MM-turnaus ja ruotsalaiset ottavat hopeaa omassa turnauksessaan ja se on heille pettymys, koska kultaa odotettiin. Lehterä kaataa vielä ruotsalaispelaajan. Siinä on vielä yksi Ruotsin paikka ja Suomi tulee 2-2 vastaan. Lehterä, Keskinen ja Keskinen laukoo. Östlund torjuu ja viimeinen minuutti lähtee liikkeelle. Tsekkoslovakiassa, siis silloisessa Tsekkoslovakiassa 92, tuli takkiin Ruotsille nimenomaan ratkaisuottelussa 5-2. Ruotsi vei kultaa, Suomi otti hopeaa. Suomella on tässä joukkueessa 16 pelaajaa, jotka olivat voittamassa Lillehammerissa, olivat voittamassa Italiassa. Kurri on luottanut samoihin pelaajiin ja aiheesta. Ja näette hänen ilmeestään, että tämä on Kurren elämän suurin päivä. Nitroja ei tarvita, nämä ovat terveitä miehiä. Nitroja tarvitaan ihan moniin muihin paikkoihin, kun Schödin ottaa vielä kiekon. Ja ruotsalaiset lähtevät viimeiseen hyökkäykseen, epätoivoiseen hyökkäykseen, joka Summanen katkaisee ja pistää kiekon päätyyn. Stillman ja Schödin, jotka siis ovat pelanneet käytännössä koko kolmannen erän Ruotsin puolustuksessa, vielä lähtevät yrittämään ratkaisua. Stillman sieltä yksin tulee, Virta niittaa hänet irti kiekosta ja Summanen lyö kiekon Stillmanille uudelleen. Niemiselle keskialueelle yksi yhtä vastaan tilanne ja Nieminen ottaa löysät pois. Ottaa palon mukaansa hyökkäykseen, palo menee maalin eteen. Summanen on mukana hyökkäyksessä, Alfredsson. Jonas Bergqvist keskialueella vapaana, vajaa puoli minuuttia jäljellä. Alfredsson jättää kiekon ja Ruotsi tulee vielä. Ja meteli yltyy. Ei kuulu Sverige, vaan kuuluu Suomi. Sekunnit kuluvat. Olsson. Suomi on maailmanmestari. Ruotsi vielä yrittää. Myllys torjuu. Liput liehuvat. Globen huutaa. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1. Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut. Ja katsokaa tätä meteliä. Katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille. Suomi on maailmanmestari. Suomi voittaa. Ville Peltonen tekee 3 maalia. Ja Suomi on koko joukkueena rynnänyt kentälle. Ja pelaaja-aitiossa näette, siellä on Heikki Riihiranta. Kokenut pelaaja itkee siellä vaihtoaitiossa Aravirran ja Lindströmin kanssa. Timo Jutila 4-0. Jonas Bergqvist 4-1. Ja se on Suomen voitto. Vuosi 1995 ja Suomi on maailmanmestari. Ja Kurrella on siellä tippalinssissä, niin kuin varmasti monella suomalaiskannattajalla tässä ottelussa. Suomi meni täysin sekaisin. Ville Peltonen jatkuu! Aika hyvä kuva muuten. Joo. Mistä on? Hei, kamera. Tehdään julista. Näin, joo. Hei, kiire tulee. Voi kertoa.
nimeni kaikkien muiden oma nimeni. Selvä. Okei. Okay. Joo, kiitos. Hei. Jääkiekkoilla etsikseen. Sori. Suomen liput. Okay. Katohan. Tuolla rivissä noin. Ja täällä on toinen rivi tuolla. Täällä on tapahtunut. Oikein uskonut silmiään, että kyllä siinä aikamoista vientiä oli, ettei siinä hirveästi kerennyt mitään juttelemaan, että mentiin paikasta toiseen koko ajan. Tietysti se pääkohokohta oli sitten, kun mentiin Helsinkiin tuonne torille, niin ei sitä huomannut sillä tavalla, miten paljon siellä oli esimerkiksi jengiä. När jag ska börja prata om det så gråter jag själv inombords. Det går inte att beskriva känslor på det. Det var mina lyckligaste ögonblick. Totta kai sitten se Suomen tulo Helsingissä oli 100 000 ihmistä, niin se oli jotain aivan uskomatonta. Mä uskon, että sellaista ei ole vielä koskaan täällä Suomessa edes tapahtunut. Ja onnea! Me ollaan vanha kunnon Leningrad Cowboys. Joo, ja saimme etuoikeuden tulla tänne esittämään tänään tähän loistavaan tilaisuuteen. Meillä todellakin on syytä juhlia. Me haluttais vielä, jos suotaisin, niin tässä ennen kuin lavalle tulee miehiä ja marjanpoimijoita esittää vielä yksi kappale. Ja jos saa kun tuossa monen kyynelyltään, pystyy sen esittämään. Oi katso Suomi, sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja mun kiuru kirkkaudessa soittaa. Kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallan aamun valkeus
sun päiväs koittaa, oi synny vaan. Oi nouse Suomi, nosta korkealle. Pääse pelöillä suurten muistojen. Leader, leader, leader.
road again. Yonder snow be drama.